NO26 hut jatkuu, ja nythän on peli tullut kaikille ulos, ja tässä pelissä on ihan käsittämätön määrä nyt uusia kortteja. Mun joukkuehan on tosi hyvä, mä voin sen näyttää tähän alkuun, ja sitten voidaan katsoa vähän uusia lappuja, mitä tässä pelissä on. Ja mä sanoin nyt tähän alkuun, että tää striimi sisältää maksettua mainontaa. Tossa on kanavan yhteistyökumppaneiden logot pyörii tuossa Facecamin vieressä. Se onkin teille tuttua, ja sitten myöhemmin tästä striimistä tulee muutama mainos. Mut joo, mä tykkään mun jengistä tosi paljon. Hyvältä näyttää, ja viimeksi kun pelattiin rangaistusrulettiin, niin homma toimi. Mutta nyt kun peli julkaistiin perjantai-iltana, niin tähän peliin on tullut ihan käsittämätön määrä uusia kortteja. Mä en oikein tiedä, että pitäisikö mun upgradea mun jengiä. Mulla on 23 tonnia, ja mulla on paljon pelaajia mun kokoelmassa, jolloin mä periaatteessa voisin tehdä näitä uusia kortteja. Tuolla on 84 Tavesia, uusia ikoneita on paljon, uusia Heroes-kortteja, Doug Gilmore, Toronto-fanin sytyttäisi kyllä aika paljon. Sitten täällä on nämä ruukikortit. Varsinkin tuo Crosby Rookie on niinku aika seksikäs. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Veikko, kiitos paljon ykkösketjun jäseneksi liittymisestä. Iso kiitos Veikko. Ja sitten on nämä kapteenikortit. Ja esimerkiksi mä saisin minkä vaan näistä ruukikorteista, minkä vaan näistä kapteenikorteista heti tähän jengiin. Mä mietin esimerkiksi Heiskasta, mutta ongelma nyt tulee tuossa Heiskasessa esimerkiksi siinä, että täällä on muuten hetkinen 87 Celebrine. Tätä mä en olisi huomannut. XP-Pathista. Tämähän on ihan hullun näköinen kortti tuo Celebrine. Ja sitten ränkistä saa jotain kortteja kanssa. Ja joo. Ja nythän meidän pitää aloittaa toi ränkkiklaimi uudestaan. Ne seasonit alkoi nyt alusta, kun uusi peli tuli. Mutta nämä kokoonpanot, nämä ketjukokoonpanot ei muuttunut. Ja tässä on nyt tää tilanne joukkueen kanssa. Mä tykkään mun jengistä tosi paljon, ja mulla on mun jengi rakennettu täysin näiden ketjuyhdistelmien varaan. Mulla on jokaisella hyökkäyskentällä plus kokonaisuutta mun ketjuyhdistelmistä. Ja sitten mulla on pakeissa sama juttu, ja sitten mulla on yhdellä pakkiparilla tätä kykypistekemiaa, eikö niin? Niin tässä on mun jengi. Siis Heiskasen voisi tehdä, mutta tässä jengissä voi vaan olla yksi kapteenikortti samaa aikaa kentällä. Vaan yksi kapteenikortti. Se on vähän tyhmää, mutta näin tää peli nyt tänä vuonna on. Ja tää Patrick Laine on ollut mulla ylivoimainen. Siis aivan ylivoimainen. Voidaan mennä katsoa joukkojen tilastoja ja muutenkin oikeasti. Jos te etitte ketjua tähän peliin, tää Laine, Roenik, teräväinen kenttä on aivan uskomaton. Ja varmaan niin kuin, kyllä se vähän maksaa se kenttä, mutta Laineen saa ilmaiseksi, Roenikin saa aika halvalla. Se Tevo on varmaan kalleen noista, paljonkaan se varmaan joku 50 tonnia maksaa marketissa, mutta niin kuin suht halvaa saisi tommosen kentän, niin suosittelen kyllä suuresti teille hommaa, jos te vaan pystytte. Mä voin käydä näyttää nuo tilastot tuolta kentältä. Siis toi on ollut ihan sairas. Siis Laine on ollut ihan ylivoimaisesti mun paras pelaaja. Se on ollut Telanteen kanssa saman verran pelejä tässä joukkueessa, mutta Laine on ollut 20 maalia 22 peliä. Mä en turhaan niinku siis hypätä sitä. Vai mitä Laine? No onpa vaikea peli. Ruenikki painut 8,4 peliä. Joo. Eli just ennen periaatteet, kun tuli uusia kortteja, mulla on tää jengi mennyt uusiksi, niin ei ole semmonen fiilis, että tätä nyt lähtisi muuttamaan. Mut joo, mennään tosiaan pelaamaan. Mulla on iso grindi taas tästä rankista ylöspäin, koska mä olin jo siellä kullassa, mä olin jo melkein siellä timantissa, mut nyt ne alkoi uudestaan. No ei itse asiassa alkanut ihan täysin uudestaan, ne alkaa nyt hopeesta. Mut mä olin jo kullassa. Mä olin jo kullasränkeissä ja nyt ne tippuu takas hopeeseen. Eli mä en tiedä nyt ihan täsmälleen, miten toi nyt niinku tapahtunut, mutta joo, lähdetään pelaamaan ja mitä enemmän me pelataan, niin sit saadaan noita palkintoja. Ja hei, itse asiassa ennen kuin mennään pelaamaan, mulla oli täällä palkintoja, mitä mä unohdin viime livessä avata, kun mä pelasin ränkkejä ja voitin pelejä, niin avataan nää tästä. En tiedä, onko täällä mitään ihan ihmeellisiä palkintoja, mutta kuitenkin ihan hyvä. MP-eilisen Kalpa Tapparapeli viimeistä 3 minuuttia. Mä en tiedä, mitä siellä on tapahtunut. Celebrine-tiimi. Kuinkas vaikea se on saada tonne? Osta pakkoja. Ei mun tarvii, mulla on siis todella hyvä joukkue. Mulla ei millään tavalla tarvii ostaa pakkoja tällä hetkellä. Musta tuntuu, että mä menen niinku viikon pari tällä jengillä, kun mulla on kaikki kemiat ja kaikki. Mä voin hyvin pelata tällä jengillä, tää on loistava joukkue ja sit kerää kolikot samaan aikaan, kun mä pelaan. MP Hifki Espoo-peli. Tasainen matsi. Molemmat Espoon voitot nyt lauantai sunnuntai. Tosi tasaisia matseja, mutta kääntyi hyvin lopussa sit Espoolle, että mikäs siinä? Hifki oli ehkä vähän pettymys mulle. Okei, tässä on tää XP-pelaaja. Täällä on Beniers, Demko, Smith, Dan ja Ronekki. Okei, katsotaan kuka näistä olisi paras. Mä tosi paljon nyt mietin niitä kemioitakin. Periaatteessa jenkit olisi hyviä, koska täys jenkkikentällä sai jotain boostia ja mä haluaisin sen Matthewsin jossain vaiheessa mun joukkueeseen.
Beniers on ihan hyvä. Mä olin Seatlessa viime vuonna NR25 launch-eventissä. Tänä vuonna ei muuten ollut launch-eventtiä, tähän sääli. Mutta silloin mä mietin, että Seattlen pelipaitaa. Mä olin tosi lähellä, että mä ostan Beniersin tai Kaapo Kakon pelipaidan. Onneksi mä en ostanut Beniersin, ei kun Kaapo Kakko, koska se... ei Kakko pelannut silloin siellä. Beniersin paidan, joo. Beniersin paidaa mä mietin. Ja joo, en kuitenkaan ostanut. Kakon paidahan voisi ostaa, mutta silloin on lähtenyt ihan hyvin siellä Seatlessa. Mä en nyt oikein tiedä, kenet näistä pitäisi ottaa. Täällä on Will Smith, Demko. Olisiko tää Beniers sitten? Beniersissä on ehkä eniten fiilistä. Tosiaan, jos mä haluan sen jenkkeen tai jossain vaiheessa, niin toi Beniers... Mä luulen, että toi Beniers Matthews-kombo voi olla aika kiva. Älä vaihda lainetta. Joo, en oo vaihtamassa patea, ei mitään hätää. Tuolla 84 Tapesilla on vissiin 95 aloitukset, se on aika hullu. Okei. Hauska kuulla. Tuleeko video eilestä pelistä? Joo, mä oon vlogannut koko viikon. Siitä tulee sitten ensi viikon video. Hanke Crosby Rookie. Siis jengi haluaa, että mä ostan uusia pelaajia, mutta eikö mun jengi näyttänyt teidän mielestä ihan hyvältä? Mitä siinä on nyt niinku muutettavaa? Mulla on ketjukombot, mulla on kaikki. Kaikki on niinku ihan kondiksessa. Ehkä jos mä löytäisin Anaheimista jotain parempia pelaajia kuin se Carson Granlundi, niin se ankkakenttää voisi parantaa. Paljon pitää laittaa, että saadaan backoveriin. Te ootte kyllä ihan käsittämättömiä näissä HUT-liveissä koko ajan backoveriin. Mä nyt sanon, että mä en tuu hetken mä en tuu nyt ainakaan viikkoon pariin laittaa noita donaterahoja noihin pakkoihin. Mä en tuu ostaa pakkoja tässä hetken. Ei mun tarvi. Mulla on sikan jengiä mulla on joku 200 pelaajaa kokoelmassa ja mulla on tosiaan tosi hyvä joukko. Niin I'm good. Voidaan viikon parin päästä sit taas ostella lisää noita. Milloin franchise mode korjataan? Hyvä kysymys. Siellä on kai noita jäätymisglitchejä vähän. Loistava kysymys. Mut joo, eiköhän mennä geimaamaan. Eli arvopeli ja let's go. Näytä taktiikat. Mä näytin ne viime livessä lopussa. Ja mä näytin ne. Mä oon näyttänyt niitä melkein joka livessä. Mä voin näyttää tää ekan pelin jälkeen. Mä en mennyt pelaamaan. Liikaa höpöttely ollut tähän alkuun. Ja hei, mun pitäisi saada ne Espoon pelipaidat. Mulla on vieläkin nää Toronton paidat. Toronton paidat on hyviä kans, mutta... Mä oon joka päivä mennyt kattoo markettiin, onko siellä Espoon paitaa. Mä en oo yhtäkään paitaa löytänyt. Miten pitkä live? Mulla on lätkätreenit 16:30, niin silloin, että mä kerkeen niihin. Ja en syödä siihen. 2-3 tuntia. Tämmönen aika perushutti. Tappara johti eilen 4-0, mutta Kalpa teki 3 maalia viikolla minuutella. Siis saiks Kalpa sit... Hetkinen. Eiks Tappara voittanut sen pelin kuitenkin? Vai suliks ne se? Ei, Tapparahan voitti sen. No eihän siinä on mitään. Noni. Jes, päivän eka matsi. Silver 1 lähdetään taas grindaamaan. Takas kultaa kohti. Katsotaan kuinka mintissä jengi. No onhan se. Mulla on tosiaan mä oon ollut todella tyytyväinen mun tämän vuoden pelin tasoa. 21 voittoa, 1 häviö. Tänä vuonna hutissa. Ihan niinku loistava. Ja Nylander. Mikä koppi Hilliltä? What? Ihan käsittämätön seivi. Lähes erottissävytteinen torjunta. Ihan käsittämätön seivi. What? Kaveri haki sieltä selän takaa. No veskojen analyysit on kyllä melkoisia. Espoon vieraspaita. Ai jaa, okei. Siellä on myynnissä. No perhana, pitää käydä katsomassa. Se oli just myynnissä, kun en mennyt perhana. Ja hei, jos joku haluaa myydä mulle chatissa Espoon paitoja, niin mä oon valmis ostaa ne paidat sieltä. Ai. Nyt on muuten läpi. Onneksi syöttiin ohi, olisi ollut ikävä tilanne. Tää on mun kiekko, just näin. 1 jatka. Ei kun laitetaan 2. Hyökkäyspallotus, 2. kenttä. Varsinkin hyökkäyspäässä tää on mun 2. kenttä. Roenik, Laine, Teräväinen. Mä saan Roenikin tohon alas Rob Blakeille, eikö niin? Ja sit Laineelle one-timer. Se kuulostaa aika kivalta. Ja näin. Pate. Ei onnistunut. Hieno Teuvo. Jahana. Teuvo Teräväinen. Rystykämme rysty. Teuvo hei, nois pitää tehdä. Just kehuin sua. Laitetaan syötä. Ai, oli huono syöttö. Vihu hätäilee. 4-0 laukaukset eka erää. Vihu joutuu heittää pitkään.
Milloin Hutchams alkaa? Hyvä kysymys, en tiedä ollenkaan. Katotko Kärpät Ilves-peliä? En oo kattonut. Kyllä mä Espoon pelejä katoin perjantai ja lauantai. En mä mistään muusta pelistä mulla ei ole mitään dataa. Tuli kova matchup Ilves Kärpät heti siihen alkuun. Runkosarja alkuun. Milloinkaan Ilves saa se ekan voito? Nyt on muuten Thornton läpi. Näin, ja Joe Thornton hakee paikkansa siitä ykköskentästä. Mikä maali! Mä ostin sen itelleni, niin myyn sulle se pelin jälkeen. Noniin, kiitos. Tämä käy. Milloin lisää formulaa? En osaa sanoa. Mulla tuli nyt, tällä viikolla tuli yksi formulavideo. Aina kun on ylimääräistä aikaa. Nyt ensi viikko ainakin kiireinen, että ensi viikolla ei ainakaan ole tulossa. Ai. Mitä mä syötin ohi? Se olisi kyllä päässyt Teemulla melkein tonne rystölle. Onneksi ei mennyt. Thornton. Nylander. Ja keskelle. Nylander. Siis toi keskelle leikku ja räpyläveto on tosi hyvä. Tosi hyvä tänä vuonna. Pitäis saada kiinni. Lindholm. Vähän mulla on hitaat pakit kyllä. Roenik keskeltä. Tiivison. Pakki pois. Just näin. Pakki pois. Ei mitään hätä. Sitten kolmosketju. Bondra vähän tanssii tässä. Laitetaan Teemulle. Teemu! Finish flash! Kattokaa kun se lentää täältä. Tää on hyvä kun Teemu on mulla kolmosessa, niin sit se yllättää. Tulee hirveällä hanalla aina. Mut muuten kyllä Granlund ja tää Kars on varsinkin ollut kyllä pettymyksiä. Pettymyksiä tosta ehkä ton Teemun kanssa. Se on se syy miksi toi Anaheim-kenttä on mun kolmonen. Ekaa kenttää on vaan niinku ylipäätään parempi jo. Tässä Faberille. Ja laitetaan Reinhardti Faberille, Thomasille. Sinne Heatlille. Fowlerille. Syvä. Faber, Heatli. Olisiko kutii vaan? Ai saa kiekon pois. No Heatli taistelee. Pitäisikö vetää matala? Faber. Siellä on ohjuri. Ei saatu ohjuria väliin. Oli kyllä hyvän näköinen. 6 sekkaa erää jäljellä. Vielä kerkee iskeä. Pihu pelaa kellosta ajan pois. Mut hyvä erä, 6-1 vedot. Oli varsinkin siihen pelin alkuun, niin pari hyvää tonttia. Mä olen kärppäfani. Mikä fiilis Kärppien kaudesta, miten tulee mennä? Olisiko Ikones tuo Coffee Worthi tehdä? Teemu Pronger Federov löytyy jo. Mä en oo kattonut sitä Coffin lappua tarkemmin, mutta sanotaan, että yleisesti noissa edellisissä NR:issä niin toi kahvin kortti on ollut niinku todella hyvä. Joo, Pelsu on pelannut hyvin kyllä liigassa, täytyy sanoa. Hyvä startti ollut. Loistava startti ollut. Elinen jäsenlive oli kyllä hyvä. Joo. Oli hauskat pelit. Täytyis varmaan ostaa tää PS5 ja tää uusi NR, kun näitä sun striimejä kattelee. Jos peli näyttää siltä, että itseä kiinnostaa pelaa, niin miksei? Todellakin. Hauskaa ajanvietot. Saipan Patrick Siikanen 60 maalin tahdissa. Epsi 99 kasvatti. Samassa kiekkokoulussa oli mun kanssa silloin aikoinaan. Sieltä oppii pelaamaan. Upea nähdä. Noniin. Mut siis liigakausi on vasta alussa, et mä en muuttais esim. Mun liigaennakkoja vielä millään tavalla niinku ekojen pelejä jälkeen. Pelsut mä ehkä laittaisin vähän ylöspäin. Pelsu on näyttänyt yllättävän hyvältä. Pitkä kausi. 2 pelin perusteella ei tiedä vielä yhtään mitään. Mä muistan NRissä silloin hetkinen, mikäs vuosi se oli? Joku vuosi kun Subban ja toi Carey Price pelasi siellä, kun Montreal otti kauden jollain niinku 10 voitolla 10 pelistä. Tai siis joku niinku ihan käsittämätön kauden startti. Ja sitten ei päässyt playoffeihin. Kaudet on pitkiä. Mitäs Roinikille? Ja Teuvolle! Siellä tää on niinku tää mun oikea ykköskenttä tää kakkonen. Tää viimeksikin rangaistusruletissa viime Huttilives niin pelasti se yhden häviön siinä pelin lopussa 2 maalilla. Mitäs tosta neloskenttä Aski. Stankove, Brätti. Oli hyvä peli nyt Vihulta. Mut ei me Kölsikille noin.
Jos tarvitte hyvää veskaa, niin Kölsi. Trust me. Ihan hullu kaveri. Kiitos. Thomas laidasta. Thomas. Ja takatolppa. On. Ja Sam Reinhardt. Vihdoinkin tää neloskenttä. Ekas striimis muudelle jengille, niin tää neloskenttä ei oikein niinku toiminut. Thomas Reinhardt Heatley, kukaan ei oikein tehnyt mitään. Mutta sieltä Thomas laittaa Reinhardtille ja oli hieno. Tappara vaan Ilves. Mulla oli aina Tappara ennen. Mutta ehkä jotenkin viime vuosina sytyttänyt toi Ilves enemmän. Nyt jotenkin kun Tappara voitti Espoon vielä playoffeissa, niin ei jotenkin meni kiinnostus alaspäin. Se on sama kuin Florida voitti Toronton, niin mä tykkäsin aina vähän niinku Floridasta, mutta jotenkin mulla on Florida mennyt maku kanssa NR-puolella. Niin vähän sama ehkä tapahtunut Tapparan kanssa. Pitäisikö suostaa Kölsikin paita mun kokoelmaan? No siinä olisikin. Mistäkään saisi joku Kölsikin paidan? Kapku tämmönen. Raavista. Annan! Kaunista! Oisko tänä vuonna Ekise lähes mahdottomalta tuntuva 20-0 iloisesti irvistävä hymiö? Mä otan 20-0. Joo, kiitos Jankon Betoni 6 eurosta. Niin, no sit kun HUT Champit alkaa, jos mun peli pysyy tämmösen, jos pysyy tämmönen fiilis, niin todellakin. Silleen mitä nämä rankkipelit on mennyt, niin todellakin 20. Siis se on aivan totaalinen farssi, että mä oon nostanut HUT Champsissa mun Suomi-käyttäjällä 20-0 kertaakaan. 19 ja 1 on tullut pari kertaa, mutta siis se on ihan täysin katastrofi. Sitä, että mä oon niinku parhaimmillaan monta putkea aina saanut niitä silloin aikoinaan, mutta heti kun mä oon ruvennut tekemään suomeksi kontsaa, niin ei yhtään mihinkään. Mutta täytyy nyt sanoa, että viime vuonna se joukkue kyllä vaikutti tosi paljon. Mulla ei oikein missään vaiheessa ollut semmoista ihan tykkijengiä. Sitten mä sain silloin viimeiselle viikolle just, mä hävisin sen vikan pelin jatkoajalla viime vuonna. Jos muistatte mun vika champit silloin. Silloin oli hyvä jengi ja silloin hävittiin vikan pelin jatkoajalle. Ei saa. Tänä vuonna lupaa, hei, puolet HUT Champsista päättyy 20-0. Tää on mun vuosi. About sitä tahtia se oli silloin parhaimpina aikoina. Ja hei nyt, mitä täällä puolustuksessa tapahtuu nyt tää? Tämähän on totaalinen farssi. Ai. Milloin Champs alkaa? En kyllä yhtään osaa sanoa. Hetkinen, mä johan vielä yhdellä, okei. Ei peli on ainakaan tasan vielä. Nyt pitää herätä. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Kiitos Tami. Ja mitä No Chara onneksi pelasta tonkia. Reinhardt. Ja laittaa oikealle. Hyvin passeja vihulta. Mitä vihu rupes pelaa yhtäkkiä? Reinhardt. Ei saa tohon noin. Vinkkejä myöhäs HUTin aloittamiseen. Mitä pitäisi tehdä? Siis tässä pelissä on niinku suht helpohkosti paremman joukkueen. Jos sulla ei mitään pre-order-pisteitä, niin sit mä sanoisin, että sä saat aika hyvin ne kapteenikortit siihen. Saat sen hyvän kapteenikortin alkuun, ota Laine siitä. Ehdottomasti. Sä saat mun mielestä 2 niitä. Ja sit pelaat vähän sitä cup chasea. Opit pelaa peliä ja sä saat sit cup chaseista offlineissa pelattuna. Jos sä vähän jaksat sitä pelaa, niin saat parempia pelaajia. Saat niitä objektiiveja tehtyä ja saat vähän kolikoita ja saat vähän kortteja. Sitten kun jengi on täynnä kultakortteja, niin meet kokeilee online, että miltä se tuntuu. Tässä pelissä on nyt ihan törkeästi kortteja tällä hetkellä. Mä en muista NRI, missä olisi ollut ennen peli alkuun näin paljon kortteja. Mistä voi liittyä jäseneksi? Siellä on linkki streamin descriptionissa tai sitten siinä tilaamerkin vieressä, niin pitäisi kans olla jäsenmerkki. Joo, Espoolla oli hyvä peli. Noniin. Sitten toinen, jos niinku oikeasti on aikaa ja kiinnostusta, niin yksi juttu mitä voi tehdä, nyt mä muuten puolustaa kaveria saa peliä tasoihin.
Mä Kölsikin räpylännyt vuosi ikävästi ja 3-3-0-3. Tämähän on totaalinen farssi. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. No, ei se mitä. Tarvitaan kakkoskenttä. Nyt pitää keskittyä tähän peliin. Niin, te voitte markettiin flippaamalla noita kortteja. Tosi paljon jengi myy alihintaa kaikkia lappuja, millä on vähän enemmän arvoa. Löydätte pari korttia, mitä jengi myy vähän ekstra halvalla, ja sitten yritätte myydä ne uudestaan, niin sekin on hyvä tapa saada kolikeita. Hieno Roinik. Vitsi mikä eka peli. 3-0 sulaminen. Ai, olipa huono syöttö. Mitä toi lähtikin noin? Tiivis vaan, ei oo hättä. Tää on ihan mun matsi. Otas ykkösketju. Ei! Farssi! Iso koppi Kölsi kyllä tällä kertaa. Noniin, ja William Nylander. Willie Styles. Oi! Ei ole lasten katseltamista Ei oo lasten katseltamista tämä kuin William Nylander. Mikä häkki. Hyi olkoon. Siitä Willie Styles kikkailee ja jalkojen välistä ja rystyy. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ai että. Ja mihin paikkaan vielä? 3-3 matsi viimeisessä erässä. Hyi olkoon. Maistuu hyvälle tommonen häkki. Sit vaan lisää. Nyt takassa 2 maalin johto. Ja Teemu Selänne. Ja Granlund väkisin sieltä tolpalta. Come on. Is it time? Is it time? Is it time? Is it time? Is it? Is it time? It was time to play better. Sochi 2014, never forget. Granlund Selänne. Jolko oli hieno toi Nylanderin maali. Se oli yksi hienoimmista kyllä tänä vuonna. Otas tohon. Granlundi. Ja joo, no nyt se lähti sitten. Nyt se lähti. Ruvettiin pelaamaan. No onpa vaikea peli. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Ei tää voi olla niin vaikeeta. Ja sitten Thornton. 3 maalin ero taas. Jep, nyt pitää huolta tästä 3 maalin johdosta. Ja niin Nylander. Ja Pondralle. Thorntonille. Ja takas Pondralle. Hienon näköistä. Nyt tullaan laidasta. Ja Rob Lakeille. Kaveri Hilli on kyllä pelannut ihan hyvin tämän matsin, täytyy sanoa. Vaikka onkin 6 mennyt. Hyviä koppeja tullut. Mulla on takis. Hyvin kyllä haki Teemu siitä. Ei edes tuuleta, on nöyrä äijä. Toi on paha toi Teemu, kun se pääsee vauhtiin. Hei, nyt ei samaa sulamista kuin äsken. Tää oli käsittämätön matsi. 6-4. 10 kaappiin tullut jo. Oho. Hieno. Anderson. Otas tohon. Fowler. Anderson. Ja yhdellä kädellä. Mä en tiedä toimiiks toi tänä vuonna. Viime vuonna toi oli ihan hyvä, mutta mä en oo tänä vuonna kyllä tehnyt tuolla vielä. Tehnyt tuolla vielä oikein kaappiin. Mennäs tonne ränniin. Thomas tulee Toadragille. Oho, vahinko. No oli itse asiassa aika hieno syöttö. Mitä ei Heatley tehnyt? Kutia vaan. Ja Reinhardti. 2.30 kellossa, mut mulla on full paine päällä. Mun pitäis keritä tähän kiekkoon. Enkö kerkeä? Tiivis vaan. Ei voi mennä. Nyt on niin monta äijää välissä, että ei vaan voi mennä. Thomasille. Tää on kyllä ihan takatolppi. 100%. Just näin. Oli hyvän näköinen. Thomasilta Heatleylle ja siellä lepä. Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle! Se on isku maaliin! Milloin Ekin liiga debyytti? Se oli ihan hullu video. Tein liigadebyytin.
Sehän olisikin. Mä oon sanonut tätä, mä oon siis oikeasti tätä mieltä, että jos niinku... Jos ei olisi rahasta kiinni, tai jos mulla olisi niinku vaikka semmonen tilanne, että ei tarvitsisi tehdä töitä, niin... Nyt laitetaan takis. Ai vitsi. Niin mä voisin ihan hyvin, tiedätkö, pari vuotta sillä, että yrittää päästä niin pitkälle lätkäs kuin mahdollista. Mä oon miettinyt, että saisinko mä jotenkin tähän kontenttiin sen yhdistettyä, mutta se on kyllä tosi vaikea tehdä silleen fiksusti. Mä olisin niinku ihan down. Mielestäni se olisi hullua kontsaakin. Logaavaa matkaa. Mut hei, hyvä matsi oli. 7-4 voitto sieltä ja... Joo, vähän näytti huonolta. 3-0 sulettiin vielä, mut... Mä vähän haukuin Anaheim-kenttää tästä striimin alussa, mut kuitenkin hei, Mikael Granlund, hattu temppu, Teemu paino pari hyvää passia siihen ja Charakin 0+2. 3. ja 4. kenttä oli nyt kovin. Torttonkin paino 1+1 ja... Joo. William Nylanderilta ottelu hienoin maali. Eikä se 21 000 subeja. Ai sain! Hei, iso kiitos! 21 000 tilaaja. Katsotaan toi tarkka määrä tuolta. Niin, tossa vaan lukee 21. Joo, hei, come on! Ihana merkkipaalu. Kohta on 25 täynnä. 25, kun se on vähän niinku mun numero. Mä oon miettinyt sitä räppiä, että pitäisikö mun tehdä joku, tiiäksä, semmonen kiitos räppi. Se olisi kyllä niin nolo, että mut mä oon saanut näitä omia biittejä. Niin näitten päälle voisi ihan hyvin rakentaa jotain. Jes, täältä tuli vähän palkintoja, niin avataan nää täältä näin. Pystytkö näyttää tiimiä? Joo, mä näytän tiimiä takuun, mä avaan täältä nää mun palkinnot. Ja sitten hei, nyt mä tarviin Espooseen vaan ykköskassariksi, kun on rimpisaika lähtee. Mitä mä olin sanomassa? Nyt tuli aivan täysin aivopieno. Niin, mä tarvin Espoon paidat. Soundboardin Jere Karalahden painin mun takin kanssa, niin mä oon voittajaa vastaan. Siis mulla on Jereltä täällä pari. Venas nyt. Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen siitä, että Huikeet. Okei, katsotaan 82. En mä tuu kyllä näitä ikin käyttöön. Joo, eipä sillä ole mitään väliä, minkä mä näistä Ei me ikinä jengi muutenkaan. Tippuis tilaajat takas. Niin jep! 25k special rappi, niin sit olis kuukauden päästä 20 000. NHL rappi 25k kuulostaisi hienolta. Niin olis, siis niin olis. Pitäisikö mun luvata se? Ei se oikeesti kun mulla on nykyään noi biititkin, niin se on ihan mahdollista duunaa. Ootko muuten vielä Enselle? Joo, kyllä. Ense edustan edelleen. Moro Raatikainen. Nyt on itsekin laittu pelitestiin. Noniin, mitä sä oot tykännyt? Liigan pitäisi saada e-bookit, jos mahdollista. Siis NRihan otti käyttöön tänä vuonna ne että jokaisella NHL-joukkueella on niinku ammattilainen niinku kolmas veskari. Eikö se nyt tänä vuonna ole? Että ne on niinku ihan full time duunissa siellä. Pitäisikö laittaa hakemusta ensi kaudella, joku jengi ottais mut. Mä olisin niinku ne niinku treenaa jengin mukana, tai ne niinku aina matkustaa jengin mukana. Ja jos joku on loukkaantunut, näin, treeneissä, näin, niin sit ne menee varalle sinne, niin ihan hyvin vois duudailla. Kiertää siellä niin. Nyt mitä kontsaa oli. Tämäkin unohtaa kohta nää sisällöntuottaja ja maalivahtiura ja aloittaa räppiura. No sehän onkin. Mitä jos mä oon semmonen hullu räppäri ja kukaan ei tiedä siitä? Tuskin kun Oona aina huutaa mulle, että pidä se turpa kiinni, kun mä rupean laulaa jotain JVG. Ui, Marlolla on muuten hintaa. Hetkinen. Nice. Ei oo Marloa myynyt. Mulla on siis aika paljon pelaajia kokoelmassa. Mä saisin mun kokoelmassa tällä hetkellä ihan sikana massia. Mun pitäis varmaan niinku ruveta miettiä että miten mä haluan käyttää noin. Koska tällä hetkellä noit kaikki 84
85 kortteja, noita parempia, pystyy tehdä noilla 81 pelaajilla esimerkiksi. Vaikka 581 saa sen 84 crossbin, sen tulokas crossbin. Ja jos mä näytän mun kokoelmaa nopeasti, niin mulla on tää lappuja niin kun, kuitenkin noista pakoista, mitä mä oon avannut, niin aika kiva. Mulla on 329 korttia. Eli jos mä nää kaikki myisin, niin mä saisin kyllä ihan kivasti massia. Mä voisin vaikka tässä liven jälkeen, jos mä laitan kaikki myyntiin, niin mä luulen, että mä saan niinku ihan 200 tonnia sillä, että mä myisin nuo laput. Se olisi hyvä laittaa rahoiksi. Mut nyt, hei, toi Marlo myy saman tien. Okei. Ehkä mä laitan sen liian halvalla. Mut se ei viimeksi mennyt 16 tonnilla, niin sitä mä vaan mietin. Noniin, eli 2 juttua nyt marketissa. Ne Espoon paidat on eka, ja sitten toinen juttu on Teuvo Teräväisen hinta. Koska mä maksoin tästä silloin 65 tonnia tai jotain, niin mä oon miettinyt, että oliko se liikaa. Katsotaan, onko täällä Teuvo, että mistä Teuvon hinta menee nykyään. Niin se on jo 50 tonnia, että se on pudonnut jo aika paljon. Joo, no okei, ehkä mä oon vähän liikaa maksanut siitä. Mulle toi hinta on pudonnut niin paljon, koska niitä uusia kortteja on tullut oikeasti aika kivasti. Mut katsotaan pelipaidat ja sit liiga. Näitä liigapaitoja kyllä, näitä on aika harvinaisia. Joo, ei näy. Älä myy nyt kun marketti on dropannut. Niin, on tullut niin paljon kortteja, että... Mut ihan noin perus 81, niin niistä nyt saa saman verran. Ootatko olympialaisia? Ootan ihan sikana. Ei oo miesten MM-messissä Bia Prossa. Mä oletan, että ne olis mainostanut sitä, jos olis MM-skabat Bia Prossa. Okei, Bedard tuli, niin jengi saa Chicago-pelaajan siitä halvalla. Joo, se on varmaan syy joo, miksi Teuvo on laskenut. Ihan totta puhut. Mut oliks jollain sitä Espoo-paitaa? Oliks joku? Mä katon vielä nyt, että mulla ei oo vahingossa jossain kokoelmassa sitä. Onko McDavid vielä 300 tonnia? En kyllä saa yhtään sanoa. Putoo 20 tonnia. Meinaakko? Vähän kyllä ikävällä hinnalla ostin. Miten paidat voi vaihtaa hutis? Kokoelmaa ja kokoelmaa ja siitä menet paidan kohdalle ja laitat päälle. Ei siinä muuta. Hei, Mennään pelaamaan. Mä voin tämän pelin jälkeen näyttää, jengi on halunnut nähdä tiimiä noita taktiikoita. Mä voin tämän pelin jälkeen näyttää nyt ne molemmat sitten. Ei vittiä aina liikaa aikaa käyttää tuolla menusta, niin päästään suut nopeasti aina peliin. Mun pitää päästä nimittäin näitä ränkkejä ylöspäin. Mitä mieltä pelistä, kun vertaa edelliseen? Mikä on eniten parantunut? Onko sun pelityylille sopinut? On sopinut. Ihan näkee niinku pelien tuloksestakin, että tää peli on sopinut. Mut siis tosi samanlainen peli tää yleisesti. Mun mielestä niinku pelillisesti tää on vähän smoothimpi, vähän sulavempi. Kaikki on vähän sulavempaa. Mut niinku samanlaista kuin 25, mutta vähän sulavempaa. Ja sit puolustuksesta mä oon jotenkin... Tuntuu, että noi bottipakit on vähän fiksumpia. Mulla on helpompi ollut puolustaa tässä pelissä. Ja sit maalivahit on parempia. Musta tuntuu, että siinä on 2 isoa juttua. No ja William Nylander, tää on ihan käsittämätön kaveri. Kattokaa millä movilla toi tuli tuolta. Mikä maali! rinnassa. On seksikäs, on seksikäs. Seksikäs Nylander. Sieltä perseen käännöllä. Toi piti olla nerfattu toi L2, mutta ei se kyllä kauheasti oo. Ja pöksyistä. Tässä pelissä menee aika hyvin tosta maalintolpat, kun ujuttaa vaan tosta noin. Niin, siis yleisesti mun pelin taso on niin... Aina NRK on vaikeampi tehdä maaleja ja helpompi puolustaa, niin se on mulle parempi. Siis aina. Koska ihan viimeinen riski, vaikka mä niinku esim. SMissä, kun mä hävisin semifinaalissa, siis vastaan, joka voitti sen turnauksen, niin sillä yleisesti hallitsen pelin. Mut sit jos on helpompi tehdä maaleja ja kaveri iskee vaikka vastahyökkäyksiä, ja mä en niistä mun pyörityksistä saa vaikka kaappeja, mut sit sä saat semmosilla nopeilla vastareilla maaleja, niin sit se on niinku huonompi yleensä ollut mun pelillä. Et yleensä mitä helpompi on puolustaa ja mitä vaikeampi on tehdä maaleja, niin se sopii mulle. Koska mulla on se kiekkokontrolli niinku yleensä pelissä. Ja jos sulla on kiekkokontrolli ja on vaikeampi tehdä maaleja, niin sä yleensä voitat pelin. Nyt mä vähän vedin mutkia suoraksi, mutta ymmärrätte varmaan mitä tarkoitan. Roenikki. Laine. Hyvä ole. Hyvä haku.
Ja Roenikki sieltä. Mitä? Kato, ihan käsittämättömiä seivejä. Mut mä oon tykännyt tosta, että veskat on ollut parempi. Pystyy vähän luottaa noihin kassareihin. Ja sit pystyy vähän fiksummin puolustaa, ettei tarvitse joka ikistä vetoa, joka ikistä etutolppaa, joka ikistä niinku, tiiäksä, ei tarvi kaikkea varoa jatkuvasti. Et sä voit vähän fiksummin niitä valita niinku mitä sä puolustat, eikä tarvii niinku joka ikistä asiaa katsoa. Tuntuu, että 2-4 ja 2-5 oli niin käsittämättömän helppo tehdä niinku ihan joka paikasta maalia. Tästä maalin tekeminen on yleisesti vähän vaikeampaa. Pitää vähän enemmän niinku käyttää aivosoluja siihen, että mitä se kiekko menee sinne maaliin. Hieno. Hyvä Heatley. Tästä neloskenttä. Hieno Pate. Ja Kölsi. Liimaa sitä kiekko. Tai ei kyllä liimaa, mutta torjuu. Hei! Vitsi mä unohdin ihan täysin. Siis eilen Espoon pelissä. Ihan käsittämätön siis. Siellä oli siis Rimpisen huutokaupassa maski. Mä sain tän ihan vlogille, mä kuvasin sitä. Näette ensi viikon vlogissa. Rimpisen maski oli huutokaupassa. Se oli tää Yle X:n tää Viki vetää sitä. Niin anyway, se sanoi, että aloitetaan. Mä ajattelin, että mä niinku kameraa varten ihan läpällä huudan vaan. Sitten se sanoi, että aloitetaan 500. Sitten mä huudan, että joo 500. Sitten oli varmaan semmonen 20-30 sekunnin hiljaisuus. Kukaan ei huutanut mitään. Sitten mä kattelin ympärille silleen, että eikä tää maski nyt oikeesti mene 5 huutelle. Mitä helvettiä? Tuli varmaan ihan hullu video kanssa. Ei se sit mennyt, kyllä se sit hinta kasvoi loput johonkin 2 tonnia, mut siinä hetken sai miettiä vähän, että saaks Riipisen Game War maski 500? Onko Rubin hutissa? Kyllä se varmaan on liigakorttina. Itse kun kyseli USA-laiset ja kanadalaiset jääkiekkofaneet, niin luulivat, että ne on jotkut EM-kisat tyyliin ja aikuisten jokavuotiset MM-kisat. Siis eihän... Nyt ihan rehellistä puhetta. Siis on vain muutama maa, missä kiinnostaa MM-kisat. Suomi, Ruotsi, Tsekki, noi Keski-Euroopan maat. Siis Pohjois-Amerikka ja Kanadahan tulee niin C-rosterilla, D-rosterilla sinne joka vuosi. Että se nyt on kaikille selvää, että se nyt ei ole ihan se iso juttu niin kuin siellä. Se on ihan fakta. Mistä liigapeleistä nähdään vlogia? Toi. No 3 matsista. 2 mä olin paikan päällä, 1 mä katon telkkarista. Siis toi liiga-avaus, toi Espoo Pelsu Lahdessa, sit toi Espoo kotiavaus eiliseltä ja sit se Espoo Hifki, niin mä kuvailin tässä kotona Oonan kanssa sinne. Sitten ensi viikon videossa tulee kans olemaan vähän mun lätkätreeniä. Tulee varmaan suht pitkä video. Mä en oo kattonut vielä matskua. Mä en oo vielä ihan varma, mitä mä niinku tuun rakennoimaan sen videon. Ete. Ai, kaveri painaa sieltä. Oliko 1-1 tasoitus jopa? Joo, S ja YV oli heikko, mutta niin oli Espoollakin. Vaikka Kangasniemi tekikin yhden YV-maalin. Mutta oli muuten tuomarit ihan pikkasen pihalla. No, hyvin todennäköisesti Lahdessa. Joo, jos sä näit ihmisen, jolla oli Suomi-takki päällä ja Espoo keltainen huivi. Todennäköisesti mennyt kamera kädessä, niin sitten joo. Sama mieltä. Teuvo. Ja Teuvo. Ja laittaa takikselle. Ei vitsi. Pate. Hei nyt on... Mulla oli iso hype. Mulla on siis tän streamin titlekin jo, että siis tää pelin paras ketju. Teräväinen Roinik ja toi Laine. Niin arvaa onko tehnyt yhtään maalia tässä. Just niinku tähän näin. Siis ihan niinku klassikko. Hirveä hype ja pannukakku. Karssa. Heatley. Nyt oli mulle hieno hyökkäys. Granlund. Heatley. Ja sieltä Danny Heatley. Nyt niinku tänään näin kun ruvettu grindaamaan, niin 3. ja 4. kenttä on kantanut mun jengiä. William Nylander. Joo, Jurppa. Enkö se minä ollut? Siis kukaan ei voi väittää mulle Kanadassa. Oi ja Teemu Selänne, että Kanadassa on iso juttu MM-kisat. Ei millään tavalla.
ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Toi menee maalikoosteeseen. Se näkee ihan niistä pelaajista, ketä sinne käy pelaamassa. Musta tuntuu, että viime vuonna ylipäätään Kanadalla ja Jenkeillä oli paremmat jengit kuin yleensä. Iso syy on varmaan ne olympialaiset, että jengi haluaa niitä olympialaispaikkoja. Esimerkiksi Take Thompson. Ei varmaan ikinä olisi tullut MM-kisoihin, ellei jos se olisi päässyt vaikka Four Nationsiin ja tietää, että se pääsee olympialaisiin. Mutta kaveri puhuttaisi Four Nationsista jenkeillä. Haluaa näyttää olympialaisia näyttöjä maajoukkuepaidassa, niin sitten se tulee MM-kisoihin. Konra. Ai, hyvän näköinen oli. Vähän jäi ikävästi tohon noin. Ja Rob Blake ampuu. Näitti torjuu. Nylander. Olisiko Nylanderit lisää? Yleisesti kyllä. Tosta keskeltä pitää vetää takakulmaa tässä pelissä. Ei uppoa samalla tohon noin. Iso koppi Kölsiköltä. Vähän puolusti huonosti nyt. Ja irtopaloilla sinne, niin mulla on just vaihto kesken. Täydellisesti vaihto kesken. Ja Mikael Granlund. Otetaan jättösyöttö siihen. Teemu Selänteelle. Ja Teemu! Teemuhan pelaa paremmin täällä kolmosessa, kun se ikinä pelasi ykkösessä. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Selänne siirtää. Ja Jokinen siirtää kiekon Venäjän maaliin. Miksi ette pelaakaan NHC:nkaan divarissa? No, tää on ikävä juttu. Mä tuun tästä puhua tossa ensi viikon vlogissa. Voiko nyt haistattaa paskat Karri Kiven ennustukset Espoon 16 runkosarjassa? Kausi on vielä nuori. En mä sano vielä mitään, mutta ei Espoo kyllä hännillä tuoleen. Espoolla on parempi hyökkäys kuin viime kaudella. Mun mielestä maalivahtipeli on parempaa, koska meillä on hyvä kakkosveska kanssa. Puolustus on heikompi. Mutta puolustus ei ole niin huono kuin mä luulin ennen kauden alkuun. Se Jurmo varsinkin, 7 tai uusi kaveri, niin se on ollut ihan sairas. Kyllä se Lajunen Kotkansalo tai kolmikon puuttuminen näkyy mun mielestä siinä pelissä. Varsinkin omista lähettäessä jotenkin on vaikeet. Roinikki. Charalle. Heatlille. Espoo ei niinku varsinkaan pakista kestä loukkaantumisia yhtään, mutta hyökkäys on hyvä ja veskot on hyvin. Nyt sieltä Fowlerilta ja Lindholmille ampuu, ei mene sisään. Väyri. Mielipide Rubin Ilves-pelistä. En oo nähnyt, niin vaikea sanoa. Mä Espoon pelejä seurasin nyt ton ekan viikon. Ei oo tullut vielä muuta katsottua. Voittako Suomi Kreikan koripallossa pronssipeli? Voittaa. Mitali koti. Kanada MM-kisat oli totaalinen farssi. No joo, niin oli. Siis ihan käsittämätön, että sillä rosterilla ei pärjännyt. Kuka ne pudotti? Se oli joku tosi yllätys. Eihän mä edes muista. Venaas nyt, mikä maa se oli? Oliko se joku Itävalta tai joku tämmönen? Ei kai. Joku. Tanska, niin olikin. Tanska, joo. Mukava polke kuntopyörää salille, et siikaa Ekistriimi. Loistavaa Pieto. Hyvää homma. Mitä siitäkin ruveta polkea kuntopyörää? Vai mitä Suikkanen? Onko Suikkanen polkenut polkupyörää koskaan tässä rakennuksessa? Kuntonimet aika huono. Mistä näkee sun aikataulu? Mä joka maanantai laitan sen tonne YouTuben communityin. Mun joka viikko se aikataulu. Sieltä näkee. Ja mä rupeen Discordiin kanssa laittaa sit vähän laajemmin aina. Kahdesta paikasta näkee. YouTube-community löydät YouTubesta ja Discordin löydät tuolta streamin linkistä. Smitti, otetaan tähän näin. Oho! Mokkihiiri. Tulee pikku muuvilla muuten. Ja Kölsik hoitaa. Sitten tohon Pondralle. Laitetaan Nylanderille. Willie Styles. Oho! Piti vetää Toe Draginin lähti veto, mutta oli itse asiassa aika äkäinen veto. Nylander. Onko ihan käsittämätön kaveri? Laittaa viiva. Ja Nylander. Noi on tosi hyviä tänä vuonna noi matalan, tai noi pienen kulman one-timerit. Mun pitäis tota.
Noita hinkkailla enemmän. Ja Teuvo, ei. Hei nyt Laine Roinik. Teuvo-kenttä, me tarvitaan tulosta nyt. Hirveä. Paineet on liikaa, striimin paineet liikaa. Varsinkin Patu Laine. Sieltä niin Teuvolle. No sieltä, nyt ne herää pikkuhiljaa. Jyppä on kyllä kova, kieltämättä. Tää NR26 on järjettömän vaikea pelaa. En ymmärrä miten puolustaa. Jengi tulee pakkeen ohi ja luistelee ohi miten vaan luistelemalla. Ei saa mitenkään pidettyä kiinni niitä. Mulla on nyt ton vlogin jälkeen seuraava video tulee nyt olemaan toi NHL:n tutoriaali. Siis tän pelin tutoriaali. Mä tuun tekemään semmosen täyden tutoriaali. Yritän just jeesiä teitä, jolla on vähän vaikeampaa. Ja muutenkin, eiköhän siitä videosta tuu sit kaikille hyötyä. Teemu. Ei. En päässyt siihen. Teemu. Otas tohon noin. Teemu, etukulma. Pitää kokeilla. Se Teemu on ihan Kattokaa Teemu, kattokaa nyt sitä. Laidasta. Pakis kiinni vaan. Kyllä, siis tuolla on Köysikillä on etukulma. Ei oo siitä menossa kyllä. Lindholmi vähän huonolla jalalla. Heittääks joku ihme lättynyt? Osuu muuten lapa. Ja Thomasille. Kilvelle ei kyllä luppua tässä pelissä yhtä hyvin kuin Räpylällä. Musta tuntuu, että Räpylälle kannattaa kyllä paljon enemmän jotenkin vedellä. Siinä on ainakin yksi vinkki teillä. Ja Pate. Herääkö Pate? No heräähän se. Laine. Oliks nyt niin, että tässä NRS kaikki huttipelit JNE tulee striimeissä ja sit videoina tulee vaan vlogeja? Joo, vlogeista tulee just näin. Siis hutti Be A Pro Franchise niin liveissä. Ja sitten yksittäiset NR-videot, semmoset haasteet ja tutorialit ja mitä ikinä mä nyt keksin NRistä. Jos tulee jotain vieraita, niin ne tulee sitten videoina. Ja sit toi. Mun IRL-lätkää ja vlogi tulee videoina. Et siinä on nyt täks vuodeksi suunnitelma. Pate. Ja Faberi käy hakemaan täältä näin. Mennäänkö ylöspäin? Nylander. Laidasta. Nylander. Bondra. Ja no likainen äijä. Onko ylimielinen? On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Ei, toi äijä aivan elukka! Anderson. Nylander. Willie Styles on. Kaunis pelaaja. Oot löytänyt jo glitchimaaleja? No en mä mitään suoranaista glitchimaalia on löytänyt. Siis ranne tosta keskeltä tonne Räpylällä niin uppoo aika kivasti. Ja maali edestä nyt noin peruskämmenrystyt menee rystykämmenet. En mä lasken niitä glitcheiksi. En mä nyt mitään semmoista selkeätä. Vihreät vaan timerit on vielä hyviä. Mut semmoista, mikä menee joka kerta, niin en oo kyllä löytänyt. Pöksyistä menee hyvin maali edestä kulmalta. Niin, Datsuk-flippi. Joo, no siitä mä oon nähnyt video. Mä en oo vielä ite tehnyt maalia sillä, mutta joo, siitä mä oon nähnyt kans shortsia, että se menee. Paljon tunteja NR26. Daali vai Heiskanen? No Heiskanen totta kai. Katsotaan miten Be A Pros lähtee Daalinin kanssa, että mikä mielipide siitä ei sitten. Paljonko mulla olisi tunteita tässä pelissä? En tiedä. En mä osaa sanoa. Jengiä kysyy mun tunteja, en mä osaa sanoa yhtään. Mä oon pelannut mun kaikki mun pelitunnit. Mä en oo pelannut pelkästään tätä peliä ilman, että mulla on kamera päällä. Eli ne streamit, mitä mä oon vetänyt ja ne videot, mitä on tullut. Mä en oo mitään muuta pelannut tätä peliä. Paljonkaan siinä nyt olisi tunteja. Varmaan joku 15-20. Ei. On enemmän, 20. Kuka on tossa toi ylimielinen pelaaja?
pelaaja tuossa Soundissa. Toi on siis Säterin, sen Tuton mestisselostajan, mikä se etunimi on? Onko se Jani Säteri? Niin Soundbite. Se oli joku mestispelaaja, joku Tuton pelaaja, en tiedä. Miten tehdä veto kohti pöksyjä? Äijät, moni kysyy mut tätä. Silloin kun te vedätte, se mistä teidän vasentatti on, silloin se veto lähtee. Eli silloin kun painatte ylöspäin, niin siellä mistä teidän vasentatti on, niin sinne vedetään. Eli haluatte vetää pöksyistä, niin just ennen kuin vedätte, niin painakaa vaan vasentatti alas. Tai älkää tehkö sitä liian aikaisin, että sun pelaaja mitenkään pysähtyy tai niinku kääntyy tai mitään. Mutta sillä teette sen nopeasti, niin se on easy. Niin niin siis kyllä. Siis kyllä mä oon pelannut niinku silleen just tullut huttiin tai näin, mutta niinku pelaa, niin en oo enempää. No niin, sitten. Tässä on tosiaan jengi, moni on kysynyt nyt tässä livenkin aikana. Täältä näyttää. Tosiaan mulla on pläni nyt niinku aika pitkään mennä tuolla samalla nipulla. Mä oon kyllä tykännyt tosta jengistä. Ja sitten moni on kysynyt myös mun taktiikoita. Mä oon nyt näillä pelannut käytännössä ihan alusta asti. Pieniä muutoksia mä hain siihen alkuun, mutta nää aika nopeasti niinku tuli mulle. Et 999 nää sliderit. Ekalla ketju maaliedusta, nelosketju maaliedusta taktiikkaa ja 2. 3. maalin takaa. Idea on se, että 1. 4. kentällä voi laittaa painet maalille ja sitten erän puolivälissä enemmän kuin 2. ja 3. tulee, niin mä voin sitten hakea sitä sykleä. Itse asiassa tosi moni tykkää pelaa yhdellä samalla takulla, mutta jotenkin mä oon nyt ollut vaarallisempi, kun mulla on vähän miksiä noissa. Nousupake nollissa, että ne ei nouse ikinä. Just joku itse sanoi tuolla chatissa, että on ollut vaikeuksia sen kanssa, että vaikka vihu pääsee läpi koko aika ja pakit koko ajan jäljessä, niin aina mun mielestä kannattaa NRS olla. Tai ei aina, mutta suurimman osa ajasta kannattaa viiva nousu olla nollissa, niin silloin ne on mahdollisimman alhaalla. Niiden ohi on vaikeampi luistella. Laukaisu on 3, niin ne vähän nousee, hakee vetolinjalle, mutta jos toi on liian korkea, niin sit sun pakit nousee koko aika hyökkäyssuunnassa siihen keskelle. Ja sitten, jos sä venität kiekon, niin sitten tulee kiire. Tässä on näissä ei mitään ihmeellistä. Aika tämmönen normaalit takut. Karvauksessa puolustuspääsi ja hyökkäyspaine kaikki peli sinivat toiselle ja avoinna pysyminen. Kaikki pelin taku, koska se on ainoa taku, mitä sun pelaajat liikkuu koko ajan ylöspäin vastahyökkäyksissä. Mä vihaan, kun ne stoppailee sille. Noniin. Sitten on taas kaupassakin pari korttia. Miten champit tässä NRissä? Mä en tiedä yhtään. Ei mitään haju. Käy kattoon Espoon paidat. Joo. Jos olisi tapahtunut jotain ihmeellistä. Edelleen, jos jollain teillä on chatissa Espoon paitoja myynnissä, niin mä voin niistä maksaa. Maksaa ihan hyviä kolikkohintoja. Huteista ei tule mitään erillisiä videoita nyt niin kuin tänä vuonna. Et kaikki Hutti Bia Pro franchise niin tulee näissä liveissä. Eli otetaan täältä liiga ja sitten Kiekko Espoo. Kato, logo! No hei, kyllä me nyt logo ostetaan, eikö niin? Noniin. 1/3 saatu. Tarvitaan paidat vielä. Mulla on K Espo-paita. Haluatko vaihtaa sen minulle? Mä voin antaa joku kortin vaihdos. Mut hei, mä otan mainosbreikki tähän väliin. Mainoskatko, eli ensinnäkin MTVltä mainos. Tällä hetkellä MTV3 Katsoma plus urheilu. Sieltä saatte 2 kuukauden tilauksen. Se on 2 kuukauden määräaikainen tilaus. -20% tällä hetkellä. Tää on ensi kuun loppuun asti tää tarjous voimassa. Ja jos tää tarjous kiinnostaa teitä, tuolla chatboxissa on linkki, mikä tulee välillä. Sitä voitte klikkaa. Tai sitten tuolla descriptionissa on linkki, mitä voitte klikkaa. Eli jos tarjous kiinnostaa, ja nimenomaan tästä mainoksesta tulitte tähän tarjoukseen niin tietoiseksi, niin jos te tilaatte ton mun linkin kautta, niin mäkin saan siitä vähän boostia. Niin kiitän. Ja sitten Powerin mainos. Mä oon ensi viikon lauantaina Tammiston Powerissa. Pelaa NRI kello 10-16. Ja siellä on muitakin tarjouksia ja muitakin ensin tyyppejä paikalla. Niin tulkaa moikka. Tammiston Power ensi viikon lauantai.
Kallista lystiin noi logot. Joo, ja varsinkin siis noi... varsinkin noi siis saakelin liigapaidat. Siis ne on ihan käsittämättömän kalliit. Mut joo, tosiaan MTVstä niin näette liigaa ja muutakin urheilua, mitä sieltä tulee. Esimerkiksi rallia. Jämppäriä, Champions Leaguea teemässä. Onko toi MTV-mainoksilla? Se on ihan Siinä ei ole mainoksia tossa Katsoma plus urheilutilauksessa. Juu, voin vaihtaa. Okei, noniin, loistavaa. Eli oliko sulla koti vai paita? Koti vai vieraspaita? Kumpi paita sulla oli? Eikäs sillä ole väliä. Mitäs korttia? Mä voin antaa sulle jonkun vähän arvokkaamman kortin, niin sit sä saat jotain takaskin siitä, jotain kivaa. Eiks tää Mikke maksa jonkun verran? Sä saat vaikka Mike. Mä laitan Miken kauppaan. Käy heittää Mikkeen vaihtotarjous. Mä heitän tähän vaikka Mä heitän vaikka 10 000 tähän näin. Niin käyt heittää Mikkeen Espoon paidan, niin mä otan sen siitä. Siitä sitten. Eli tuntimarketti Mikke 10 koon ostaa nyt hinnalla, niin käy heittää vaihtotarjous, niin saadaan Espoon paita Inessiivi. Onnittelut veljellesi. Taisi olla Teissalan maalin tuo selostus. Joo, ei oo tuttu kaveri. Oho. Mutta tää Sateri, tää tutoselostaja, täällä on ihan loistavia näitä letkautuksia. Tuolla kiekolla ei ollut sekuntiakaan realistisia mahdollisuuksia mennä maalin perukoille. Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisijänä. On loistava. No niin, aktiiviset. Onko vaihtotarjous tullut? Ei oo tullut. Kai huusit Rimpisen maski. Siis mä just selitin tän tarinan tossa viime pelissä, että mä huusin niinku se ekan 500 siitä. Ihan niinku silleen, että vlogille sai jotain hauskaa. Mutta kesti 20 sekuntia, että kukaan huusi mitään muuta, niin mä vähän mietin siitä, että tuliko tää maski. Onko kurkku hyvää? Mitä? Kurkku on ihan jees, mutta eipä niinku kauhean usein tuu syötyä kurkkua. Et ehkä jossain leivän päällä välillä. Mikä tää kysymys on? Hei, nyt sitä Espoon paitaa tämä me pelaamaan. Mä voisin kyllä pelaa se yhden matsin, niin sit voitte muutenkin heittää tonne. Mä voin heittää jonkun toisenkin pelaajan markettiin, jos jollain on joku Espoon paita ja haluatte nimenomaan antaa sen mulle, niin mä käyn heittää jonkun pelaajan tonne, niin voitte sitten käydä painamassa, mä katon noista ensi pelin jälkeen. Meneekö tässäkin tässäkin NHLs viiva one-timerit sisään? Menee. Ei ihan samalla prosentilla kuin viime vuonna, mutta menee ne tosi hyvin. No mikä olisi? Mä laitan vaikka Markus Stonein tänne. Markus Stone 82, mä laitan Mä laitan tähänkin vaikka ton 10 tonne. Paljon 82 Roinik maksaa, en kyllä osaa yhtään sanoa. Sitten mä käyn laittaa vielä Espoon logo Inessiiviin ja mennään jatkaa rankkigrindia. Eli keräilykortit. Ei sieltä. Otetaan taas joukkuetiedot. Kiekko Espoo. Joo, JP, ei tarvitse 3 kertaa kysyä samaa kysymystä. Muutenkin toi, kun te kysyt te voitte kysyä kysymyksen, jos mä en näe sitä, niin voitte vaikka 5 minuutin päästä kysyä uudestaan. Tiedätkö se, että laitatte 3 kertaa saman kysymyksen, niin ei kyllä kauheasti auta asiaa. Sieltä Luke vastas sulle. Tuleeko tänä vuonna franchise fantasy draftia? No katsotaan, mitä tänä vuonna keksii. Tää Pens franchise nyt on eka, mutta sit mulla on taas ihan vapaat suunnitelmat sitten, että mitä tän Pens franchisein jälkeen tulee. Northern Lights on ollut varmaan mun suosituin franchise-mode ylipäätään. Totta kai videomuodossa jengi tykkäsi tosi paljon Torontosta ja Montrealistakin, mutta siinä Northern Lights oli jotenkin ihan käsittämätön hype. Että jos me jotain samanlaista saataisiin, ehkä Northern Lights tekee comebackin. En tiedä. Voisi se olla ihan hauska. No niin, ja 3. peli livessä. Jatketaan nyt putkea. Hyvää tekemistä ollut. Ja jatketaan hyvää tekemistä. Xbox-pelaaja vastasi.
Näkee tosta, kun ei ollut peikkarimerkkiä nimen vieressä. Noniin. Leikki. Siihen. Bondra. Laidasta. Bondra. Bondra. Olisiko vanha aikana? Mä en tiedä meneekö noin vanha aikana. Mun taas testaa nyt enemmän. Oi, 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 oi! Herra jestas, mikä häkki! No niin. Nyt oli muuten likainen. Nyt oli likainen. Mä en tiedä, teekö mä kertaakaan viime vuonna tota maalia tosta maalintolpalta. Mä oon välillä noit tehnyt aikaisemmin säännöreissä. Nyt oli muuten ihan törkeen likainen uuni. Hyi olkoon, mikä maali. Hyi olkoon. Hyi olkoon. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Ei toi äijä, aivan elukka! Herra jestas, mikä uuni. Se on ihan käsittämätön. That's a TikTok for you. Sitten Laine. Pate Laine. Laittaako pöksyistä? Ei laita. Peter Bondra. Käsittämätön maali. Ja ilmaveivi. Ei kai vitsi, kun siinä olisi ollut. Jos kahteen ekaan vaihtoon olisi tullut behind the back tosta noin ja ilmaveivi. Niin. Pate Laine. Pate. Miten sai Binnikon kiinni? Roinikki. Ja Pate. Ei saa enää. Ei voi saada enää. Ei Pate laittanut. Joukkueen kapteeni. No toi menee maalikoosteeseen. Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Hyi olkoon mikä. Siis hyi olkoon mikä maali toi oli. Bondra. Ja Hanavaa. Kattokaa nyt Bondra. Siis tää Bondra on ihan pysäyttämätön kaveri. Kattokaa tota. Siis tuolla oli kirjaimellisesti joku 79 kiihtyvyys. Siellä oli 90 jotain nopeus ja wheels ja 79 kiihtyvyys. Mä en niinku yhtään huomaa, että se olisi matala kiihtyvyys. Se onks kiihtyvyys tätsellä mitään väliä tässä pelissä? Kattokaa tätä Bondraa. Onks pelkän nopeudella väliä? Leikki. Hyvä haku oli. Faber laittaa ohjuri yli. Mä oon paljon hakenut noita ohjureita tänä vuonna, mutta ei oo kyllä ikin mennyt sisään vielä. Ne ei kyllä välttämättä toimi. Ja William Nylander ollut absoluuttisessa iskussa tänään. Tämä on isku! Se ei ole isku Myödalle! Se on isku maaliin! Kyllä mä 2 TubeBC-videot katon välillä. Mä oon kyllä eri mieltä sen kanssa, että Längestä. Siis eihän Längestä voi vetää, kyllä. Siis siitä mä oon samaa mieltä siis. Tässä pelissä pitäisi pystyä suoriin vetoihin saada Längestä sisään, kyllä. Mut maalin tolpalta, läheltä maaliin, sivuttaisliikasta sä voit saada maalia. Tästä pöksyistä maali. Mä oon niinku jonkun verran nyt kuitenkin tässä pelissä tehnyt. Ei oo mikään ykköstapa tehdä maaleja, mutta hyvä semmonen. Hyvä tapa välillä yllättää tästä kulmalta. Otetaan alaspäin ja onko Patrick Laine? Onko se siellä? Onko se siellä? Onko se siellä? No onhan se siellä! Onhan se siellä! Laine! Jotenkin muistelin, että joku teki kisois vastaan. Teki kisois sua vastaan saman. Ei oo kyllä ei kun niin olikin. Joo, kyllä. 2000... Niin oli. Joo, 2024 EM-semifinaali. Paikasta New Yorkiin, niin toi Eekke, niin se ruotsalainen teki mua vastaan tuon sama häki. Niin oli, joo. Se oli kyllä, se oli hienoin maali, mitä mä vastaan on ikinä tehty turnauksessa. Ihan niinku ylivoimaisesti. Se, että joku heittää tommoseen turnaustilanteeseen sillä, että me pelataan vähintään 5 tonnista ja matkasta New Yorkiin, ja sit sä teet tommosen maalin, niin se vaatii oikeasti aika paljon kahuuneen. Voitin sen sarjan onneksi. Mitäs sinne? Mut joo, kyllä. Ja Blake. Faberi. Pöksyt. Bondra. Rimpinen joukkueeseen. Love me some Rimpinen, mutta se on ihan paskata sänärissä. Niin kuin se korttisi. Ja Rimpinen niinku, tässä on ehkä niinku ongelma. Niinku pienet veskarit NRissä. Rimpinenhän on mitä, 183 senttinen. Niin noi pienemmät veskarit ei vaan saa kiekkoa kiinni näissä NRissä. Näin se on. Näytä taktiikat tämän jälkeen. Mä näytin just ennen, jos sä voit skippaa striimistä taaksepäin. Ennen tätä peliä niin näytin. Mä olisin voinut jakaa kyllä tolle Laineelle tossa. Pate! Jakia! Vetää tolppaa Pate! Haloo nyt. Toi on niinku ihan sun spotti, kun snaippaa ja kakkoskenttä pysyy.
Olisiko Patelta vielä? Tevolle sinne. Tevo laidasta. Ja Patella. Siis tää on ihan käsittämätön kaveri. Siis ei turhaan oo maali per peli tässä joukkueessa. Onpa vaikea peli. Laukaisuprosentti 19,2. Bag. Kyllä painaa. Onkohan tuo Laineen laukaisuprosentti niinku mun joukkueessa vai onkohan toi joku se IRU-prosentti? Pitääkö nuo one-timerit ajoittaa nykyään? Joo, pitää. Ei jokasta, mutta silloin kun pelaaja alle tulee semmonen harmaa rinkulla. Ja sit kun pelaa, niin sen huomaa kyllä. Ihan kuusta, kun Laine ei saa sisään. No, mutta hei, ei voi joka veto mennä sisään. Paten laka. Kyllä se Pate mulla aika hyvällä prosentilla tekee noista paikoista. Et jos välillä osuu tolppaan, niin ei voi liikaa haukkua. Nyt se kakkoskenttä heräs. Tieltä. Teuvo Teräväinen. Absoluuttinen playmakeri. Mun joukkueen kallein ostettu pelaaja, miettikää sitä 65 000. Laittaa siihen. Patrick Laineelle ja siellä lepää. Hieno pönttö. Paljon Rob Blake maksaa. En osaa sanoa, mä tein sen noista settejä kautta. Mulla on Kölsikki maalis. Olin vissiin liian luottavainen eilen meihin. Onnea Espoo. Joo, Espoo haki ison voito. Oli tiukka peli. Hyvä matsi, oli loistava matsi liven katsoa toi Espoo STL. Tapahtui paljon actionia koko ajan. Faber. Yritin ujuttaa. Lainetta ei... Sori Juppe, mä luin väärin. Ai, tätä Lainetta ei saa enää. Mutta eikö se ole kapteenivalinta siihen alkuun? Tiedätkö kun sä aloitat hutiin, niin sit siellä tulee se kapteenivalinta? Niin eikö se mukaan ole kaikille? Kaikille se kapteenivalinta. Mulla tuli niinku se, kun mä aloitin huutiin. Siis tossahan tuli uudet kapteenit tossa, kun tää peli tuli kaikille, mut luulisin, että siinä on ne vanhat. Tai sä pystyisit sen Laine-valinnan kanssa tekemään. Joo, mä tiedän, että on uusia, mutta eikö silti voi Lainet jollain tavalla? Tai niinku... Joo, okei, no voi olla nykyään, kun täältä olette hutin, niin sinne ei ole sitä Laine. Toi on kyllä vähän typerää. Eli vaan Deluxe-versiossa kapteenilainen. Mutta jos te pystytte jotain kautta tekemään tuo kapteenilainen, niin suosittelen. No on jänniä nuo kapteenikortit, kun vaan yksi voi olla jengissä samaan aikaan. Siis tosi jännä. Mutta mä kyllä silleen tykkään siitä. Vähän niinku erilaista tämmöstä teambuildia. Mut silleen, että vaikka tuolla olisi jotain heiskasta, niin en mä voi tällä hetkellä miettiä kenenkään muun tekemistä kuin mikä tää on. Kuin Lainetta, kun tuo Laine on niin ylivoimainen. 82 overaa on mun paras pelaaja, miettikää sitä. Nyt tuli muuten ihan vahinkoveto. Ruenik. Hyvä matsi ollut. Puolesvälissä ollaan, johdetaan 3. No hätä. Teemulla oli pikkasen nopea jalka muuten. Tarvitaan 4. nyt. Tarvitaan 4. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. No niin, ei mitään self-promoa nyt. Toi on ehkä, muutenkin jos te aloitatte tube, niin toi on niinku ihan absoluuttisesti se väärä tapa tulla niinku hakemaan tilaa. Että tuutte toisen kanavalle chattiin tai kommentteihin sille, tilatkaa mun kanava. Sillä et ihan oikeesti. Pakis, hieno. Ja Sam Reinhardt, 4. Mitä missasin? Missasit 2 voittoa ja ollaan kattu vähän uusia pelaajia ja Espoon logo ostiin ja eipä tässä nyt muuta. Ränkki grindi. Pari ihan törkeä hienoa maalia oot missannut. Pondra, mitäs keksittäis tällä kertaa? Tehdäänkö sama? Oi. Vitsi kun Pondra olisi 2 tehnyt samaa peliä. Kokeillaanko uudestaan tosta noin? Toi siis joka NRistä tommonen, että se menee niinku... Mitä mä sanoisin? Ehkä kerran 10 oikeasta kulmasta. Nyt mä en saanut tehtyä sitä.
Lindholm. Bondra. Mun pitää varmaan lopettaa noiden ohjureiden heittäminen. Se on kyllä ihan hyvä vedellä välillä, mutta mä en vaan saa maaleja kyllä noin. Hieno torttu. Hyvä katto. Ei oo laittamassa siihen. Pakki vaan pois. Toi on kyllä, tuolla pääsee pitkälle varsinkin alemmista divareista. Ota ton pakkipakin pois tuolla hyökkäysalueella. Niin moni hakee pelkkää tota viivan timeria. Onko Pate taas? Onko? No onhan se, siis tää on ihan uskomaton. Voinko mä kehua tätä äijää liikaa? No onpa vaikea peli. Huhhuh. Tämmösen Pate Laineen kun saatais taas backiin niin tonne oikeisiin lätkäkenttiin. Kyllä mä vieläkin sanoisin IRL:ssä, oikeassa ympäristössä Pate voi tehdä 40 kaappia NRissä. Ei se maalintekotaito nyt ole mihinkään hävinnyt. Tarvii itseluottamuksen takaisin. Pate, onko taas? Tolpas. Patella hattu ja 2 tolppaa, ihan ok peli. Ja Pate. Ei se voi aina tehdä. Maalintekoprosentti on ihan käsittämätön tolla kaverilla. Ihan käsittämätön. Olisiko 1 kappale kenkälaatikko? Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Cup Chase yllättävän hyvä pelimuoto. Okei. Joo, mä en oo itse asiassa kauheasti kuullut tosta Cup Chasesta. Kiva kuulla. Mitä te ootte tykännyt muuten? Te, jotka tykkäätte pelaa offline, niin hutis enemmän. Cup Chasesta. Mä en oo vielä kokeillut. Mä en tiedä, tuuko sitä pelaamaan. Se on ehkä semmonen muoto, mitä mä pelasin sit joskus offlineissa, jos mä pelaisin, mut mä tykkään vaan ite pelaa niin paljon enemmän onlineissa muita pelaajia vastaan kuin botteja vastaan. Onhan Laineella aidosti yksi parhaimpia laukauksista IRL. Niin on, joo, kyllä. Siihen menee just Ovechkin, Laine ja Matthews ja ketäs siihen nyt kuuluu siihen saman kategoriaan. Ville Nieminen tässä sanoi, että Tage Thompsonilla on NRin paras tai maailman paras. Oliko se one-timeri? Mitä se sanoo? Tage Thompson on kyllä ihan hyvä veto kanssa. Cup Chase on hyvä, jos on himas häiriöitä, ei joutu laittaa paussille välillä. Niin. Just näin. Mut niinku verrattu squad battleen, niin onko kivempi muoto vai huonompi? Mä koolaan nyt, että Laine tekee 40 maalia tällä kaudella. Mä sanoin viime vuonna samaa. Mä itse asiassa twiittasinkin, että Laine tekee 40 kaappia, jos se pysyy terveenä. Ei se pysynyt terveenä. Mut se tarvii hyvän jengi ympärille. Montreal on parempi koko aika. Kyllä mä luulen, että se voi ehkä löytää. Kyllä mäkin uskon vielä Patrick Laineeseen NHL-pelaajalle. Siinä tietyssä roolissa. Ja no. Yes. Nice. Ja Laine. Ja Patelaine. Voiko tehdä 5 maalia yhteen peliin? Ei laita. Onks liiga? Sieltä se surffailee. Sanoo vaan, että onpa vaikea peli. Ja no. Otas ykkösketju. Noin. Ja ohi. Just kun on niin hyvä pelaa tätä, niin online se pärjää. Niin se Cup Chase. Niin. Kyllä. Joo, kyllä se Cup Chase on varmaan niinku, jos haluaa kuitenkin huttia pelaa ja näin, niin se voi olla hyvä tapa rakentaa niinku jengiä. No sillä, että sekin on nyt jollain tavalla tavoitteellista. Et Squad Battle ei sillä samalla ollut tavoitteellista. Että sä vaan pelasit, että sait pakkoja. Mutta Cup Chase on se runkosarja ja playoffit. Niinku luulisit, että se tuntuu vähän enemmän niinku kilpailulta just. Nice! Sekin vaikka offlineissa pelaa. Laine on aika kontroversaali pelaaja. Hyvä tekemään kaappeja sitä omalta paikaltaan. Niin, siis kyllä. Kontroversaali aika hyvä. Jengi on niin monta eri mieltä Laineesta. Nykyään tuntuu, että jengi on tosi negatiivista mieltä Laineesta.
Siis eihän Lainettu ikinä ole semmonen, tiedätkö kahden suunnan dynamo tai mikään semmonen totaali dominoija NHL-laituri. Mutta mä sanoisin, että Laine voisi olla semmonen hyvä kakkoskääntä NR-laituri, joka tekee tehoja. Sillä on ne omat heikkoudensa, mutta jos sä pelat oikeanlaisten pelaajien kanssa, vähän puolustavempia pelaajia tai pelaajia, jotka osaa ruokkia sitä, niin Laineesta saa kyllä hyvin irti. Ja sit aina kun on ylivoima, niin mieskentällä. Ollut, että Laine, mun mielestä se Laineen niin NHL-pelaaja, mikä nyt mun mielestä on se sen vähän niinku mitä siitä voi odottaa tällä hetkellä, tai mitä mä itse odotan, on semmonen 30-40 maalin pelaaja jossain kakkoskentässä, tekee 60-70 pistettä kaudessa. Se olisi niinku mulle semmonen hyvä pate. Vähän näyttää, siis silleen niinku miettii ne pari ekaa vuotta, kun se näytti siltä, että se voi oikeasti olla semmonen, tiiäksä, Pasternak, Ovechkin, silleen omalla tavallaan. Tiedätkö, tekee joku 60 kaappia ja yli 100 pistettä. Mä en usko, että semmoista patea tullaan näkemään. En sano, että on mahdotonta, mutta aika paljon pitäisi tapahtua. Jos Laine tekisi 40 maalia ensi kaudella, eli maali joka toiseen peliin, niin olisiko siitä silti järkeä peluttaa missään muualla kuin YV:llä? No kyllä nyt, hei. Siis totta kai Laineella on heikkouksia se 5-5 pelissä, mutta ei se nyt ole niin käsittämättömän paska, mitä kaikki aina sanoo. Että se tarvii tietynlaiset pelaajat ympärille. Jos se pelaa vääränlaisten pelaajien kanssa, vaikka niinku hyökkäyshenkisten pelaajien kanssa, niin ei siitä tuu mitään. Laine tarvii duunitekijät sen viereen. Sitten jonkun playmakeri, niin kyllä Laine 5-5 tekee teholla. NRin, siis jääkiekon vaikein taito on maalinteko, ja jos sä osaat sen, niin mun mielestä silloin arvoa aika paljon. Kuinka moni NHL-pelaaja sä voit sanoa, että on potentiaalia tehdä 40 maalia? Se lista on niin kuin loppujen lopuksi aika pieni. Pate. Pate olisi ihan hullu Floridassa, jos se joskus pääsisi sinne. Se olisi ihan täydellinen jengi sinne. Oliko hyvä eilinen liigaottelu? Oli kyllä, tykkäsin tosi paljon. Oli hyvä matsi. Hyvä pöhinä. Vaikka tulikin vaan 3 maalia, niin molemmat veskarit oli hyviä. Vaikka toi Limberi vähän imassa voittomaali. Tuomari toiminta oli kyseenalaista, tuli paljon boksia. Paljon semmoista pikku kähinää. Oli hyvä peli. Niin kuin oli tämäkin. Hyvä voitto. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi niin kuin helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. Eikö Laineen paras kausi ollut melkein sen tulokaskausi? Vai toinen kausi? Katsotaan. Patrick Laine. Elite Prospects. Mun mielestä se teki niin kuin, jos mä nyt muistan, niin 36 maalia ekalla kaudella ja 40 jotain sen toisella. Tosta. Joo, 16-17 Winnipegissä, 36 maalia, 64 pistettä 73 peliin. Toisella kaudella 44 maalia, 70 pistettä 82 peliin. Ja sit se on laskenut. Sitten yhtäkkiä kolmoskaudelle, täyskaudella vaan 30 maalia ja 50 pistettä. Silleen, että se pudotti 20 pisteellä sen kakkoskaudesta kolmoskauteen. Sitten se teki Winnipegissä 19-20, 68 pelin 63. Sitten se meni sinne Columbukseen ja sitten Columbuksessa meni vähän huonommin, mutta se teki Columbuksessa 2 kauten, vähän yli puolittaisella kaudella noin piste per peli. Se teki 21-22-22-23, niin kuitenkin noin piste per peli tahtiin. Sillä kääntyi noin pisteet, että oli enemmän syöttöä kuin maaleja sitten. Ja viime kaudella 52 pelin 20 maalia, 33 pistettä. -14.
Kyllä mä uskon tohon äijä. Ei se. Jengi antaa liikaa rapaa Laineella. Four Nations oli hyvä esimerkki siitä, kuinka hyvä Pate voi olla. Paras pelaaja Suomella koko kisoissa. No, en mä sano, että se paras oli, mutta Pate oli hyvä. Pate oli hyvä Four Nationsissa. Kyllä. Mutta se pelasi ihan loistavassa ketjussa. Siis Lunden luostarina mun mielestä just semmosia jäjiä, kenen kanssa Paten pitää pelaa. Just tästä, mistä mä puhuin aikaisemmin. Siis just samanlaisia pelaajia. Tai semmosia niinku kahden suunnan äijiä, hyvin jakaa kiekkoa. Pate tarvii semmosia ukkoja siihen. Sitten se voi itse keskittyä siihen hyökkäyspeliin, missä se on hyvä. Ei Patesta missään nimessä pidäkään yrittää tehdä mitään kahden suunnan äijää. Ei siinä ole mitään järkeä. Onks paitoja tullut jo vaihtoon? Käydään kattoo. Maalinteko on kyllä kiistaton kyky, mutta onko sit voittavaa pelaajaa, niin siitä en tiedä. Tai tuoko koppiin mitään. Niin. Vaikea sanoa enempää. Ainoa oikeasti hyvä jengi, missä se on pelannut, on Winnipeg silloin ekat vuodet. Montreal pääsi playoffeihin viime kaudella, mutta sekin on vähän semmoinen väliinputoajan joukkue. Ei Pate ole pelannutkaan semmoisessa jengeissä, jolla olisi ollut chanssia NHL:ssä vaikka voittaa. Junnuissahan se voitti. Liigassa ja junnukisoissa. Noniin, katsotaan mitä tarjouksia täällä on tullut. Eli Granlundi. Täällä on Espoon paitaa, joo. Mutta oliko täällä muitakin tarjouksia? Mennään nyt. Stonillekin on tullut. Täällä on logo. Oi. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? Ihana. It is. Logo mulla olikin jo. Joo, täällä oli Espoon paita. Nyt mä tarviin kotipaidan enää. Onks jollain sitä Espoon kotipaita? Pulju. Otetaan paita käyttöön. Puljuremmin, no niin. Jätääks mä roikkuu ton puljun tälle? Jätääks mä vaan se hymyilee tonne? Mä venään tän pelin vielä, mutta jos teillä on Espoon kotipaito, niin laittakaa tuohon Markkus toneen. Se on 10 tonnia buy now -hinta ja siinä on jäljellä 35 minuuttia tällä hetkellä. Kyllä jos te NRi hommaatte, niin kannattaa jostain kaupasta. Sehän on melkein missä vaan. Missä vaan tällä hetkellä 50. Jos sen kaupasta ostaa. Eli se on jännä, miten levylliset versiot on niin paljon halvempia tällä hetkellä. Ei näy Espoon paitaa, joo. Pulju röyhkeästi vai ykköskiin. Ottaako paikkansa? Onko Patrick Laine historia? Haetaan +2 kokonaisuus tolle Jesse Puljujärvelle ja heitetään Laine pois. Siinähän olisikin. Siis jos Puljusta tulee joku hyvä lappu, niin todellakin se on jengissä. Siinä olisi fiilistä. Ja Puljustahan jossain NRissä on tullut. NR 22 oli esimerkiksi. Muistan, siinä oli joku 88 Pulju, niin se oli tosi hyvä. Puljilla on semmonen buildi, että jos se saa vaan overalliin, niin se on tosi hyvä NRissä. Iso kokoneen ja sillä on ihan hyvät ne nopeusarvot. Noniin. Pakko vähän strippaa, ottaa paita pois, rupeaa sen verran kuumaa ole. Ilmeri vastassa. Noniin, jatketaan voittojen tiellä. 3 peliä tässä striimissä, 3 voittoa, hyvää gamea. Kaikki kentät on ollut hyviä. Bondralta ihan käsittämätön maali viime peliin. Oliko jopa kauden hienoin maali. Mä sytyin kyllä Matthewsin Todrekille kiekossa striimissä, mutta... Nylander on ollut huikee. Tää mies nyt on aina huikee. Noniin. Come on. Nylander. Bondra.
Nylander. On siis tää kaveri. Siis... Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Onks Nylander nyt 3 peliin putkeen tehnyt ensimmäisessä pelin vaihdosmaalin? Tai mun ensimmäisen maalin ottelussa. Se on hyvä tämmönen niin kuin pelien aloittaja. Hyvällä hypällä heti jengi tähän näin. Ja Pate. Onko Pate nexti? Nää mun raitinäijät. Siis mä oon aina tykännyt pelaa lefteillä enemmän NRS, mutta onko mä jopa parempi raiteilla? Koko aika noin raitit löytää pussiin. Mä oon kyllä aina sanonut, että raitilla on helpompi olla tehnyt maaleja aina. Aina noin raitit on maalintekijöitä jengissä. Otetaan ykkösketju. Onko siellä taas Nylanderi? Katsokaa, kun se pahtaa sieltä laidasta. Hei! Törkeä sika. Ja Bönssi. Vaihtopenkillä. Okei, Bönssi oli vähän isompi kaveri, sitä ei noin vaan vaihtopenkillä sain. Tiivis. Ja pakki. Vaan pakki ees. Kato, mä otan tää pakki vaan pois, tää äijä hakee sitä. Joo, sit pitää olla hereen nostus, lähtee nousee. Faberi. Thorntonille. Thornton. Ja Thornton. Ja Joe Thornton. Rekka ja luukulle. Hienoa. Hyvä jätkä! Tää on loistava kenttu tää. Nylander, Thornton, Bondra. Tää rupee löytää toisiaan. Sit kun kakkosesta tulee toi Roenik Teräväinen ja Patrick Laine. Ja sit kolmoskentäs on Mr. Teemu Selänne. Niin on kyllä, jengi on kunnossa. Neloskentä Heatley, Reinhard Thomaskin vähän rupee löytää toisiaan. Niin just näin. Hyvältä näyttää. Saatiin Espoon painanti kiekko vielä enemmän maalissa kuin äsken. Nyli entry fragää. Joo, entry. Entry on tärkeä. Entry kun tekee, niin sit on 70% mahdollisuus voittaa peli. Sano joku NHL-pelaaja, niin tein editin. No Matthewsista on ihan sika edittejä. Mä en ole nähnyt ikinä Tuukka Rask edittiä mun elämässä. Tuukka Raskista saisi ihan se törkeä hieno editin. Sillä on ihan käsittämättömiä seivejä highlighteissa. Vähän semmoista old school menoa ja sit heittää sinne, muistatteko te AHLs, kun rankkarissa se yksi kiekko, mä en tiedä osuuko se tolppaa vai menikö se maaliin, mutta Raski niin sanoi, että se osui tolppaa ja se hyväksyttiin maaliksi ja Raski hakkaa mailaa ja viskoo maitotölkkiä kentälle. Raskista on ihan huikea edity. Tohon. Jaha. Ai. 4 vetoa, 4 maalia. Joo, on. Vähän tekemistä. Ja tolpassa. Mitenkään kaveri? Mä teen ekan 4 vedon maali. Sitten se pääsee ekaan läppäriin ja vetää tolppaa. Toi ei kyllä tunnu hyvältä. Ja Teemu. Ihan saanut Teemulle tohon noin. Nättiä. Toi on hyvä toi. Mä teen tosi paljon maaleja tolle. Mä tuun tosta vasemmalta tolpalta leftin pelaajalla kämmen. Sä saat sopivasti just tota veskaria pois tosta tolpalta. 5-0 ekaa erää. Tää on ryöpytystä. Tämä ei ole isku vyönalle, tämä on isku maaliin. Tämä on isku! Se ei ole isku vyönalle, se on isku maaliin! Hieno. Sanoiko joku Toskala? Välikaasua vähän annettiin Hermanan valtaväylällä. Puhuttiin Toskalasta, niin Kölsik luuli itse, että se oli Toskala hetken ja pöksystä livahti. Miro Karjalainen. Nättiin nähdä liigapelaajia hutis. Nyt kyllä Kölsik vähän immutti suoraan syöttö omiin. Entäs Matthews olisi kalasatamassa? se oli ihan uskomaton editti. Mä tykkäsin siitä. Noniin, Reinhardti. Anderson. Mitä? No sehän oli hieno. Otas tonne. Bondra. Nyt on kiire. Mikke Granlund. Ja hyvä Manuali Maria ja Kölsik. Makaa se. Hei, me pois siitä meidän veskarin päältä. Eikö me nyt voi mähistä täällä?
Tarvis Bia Pro Tammenpää tänne. Jokainen huttienkin tarvis. Mitkä taktiikat? Mä näytin 2 peliä sitten ennen kuin menin matsiin. Niin takut tässä livessä. Pate. Ja Teräväinen. Ei laita. Faber laittaa itselleen. Onko Pate laine siellä muuten? Onko se siellä? Vetää ohi kiekosta. Oho. Mutta oli loistava eka erä. Tekee 5 maalia eka erään, niin ei voi kehua. Ketä sun lempi Bostonin pelaaja? Nykyään niin kyllä mä tykkään Swaymanista tosi paljon. Swayman on itse asiassa yksi mun lempiveskareita, ihan sen pelityyliltä. Mä tykkään tosi paljon sen pelityylistä. Tosi rauhallinen ja mun mielestä lukee tilanteet ihan loistavasti. Pasternakista mä oon aina kanssa tykännyt. Mut kyllä se Swayman olisi varmaan nykyisistä. Raskihan on ihan mun all time favorite ja Bergeron on kanssa ihan siellä top 5 plus miinus. Kamerasettikset. Mulla on klassinen kamera. Classic kamera. Täältä näkee. Eipä näis mitään muuta ihmeellä. Sitten jos te ohjaa-asetuksia haluatte nähdä, niin mä pelaan skillstickillä ja ei värinää, ei takaperiluistelua aina ylhäällä. 100 syöttöä. Kuka sun lempipelaaja kiekko Espoo? No Rimpinen nyt on helppo, kun se on käynyt tällä kämpilläkin. Mutta sanotaan, että Rimpisen lisäksi, niin. Kyllä se on Hillis Quenneville-akseli. Mä sytyin jotenkin pistoolipetelle, kun se one-timer lähtee sieltä. Eniten YV-maaleja viime kauden liigassa. Mä sanoisin ehkä, että Quenneville. Mut Hilliskin on ihan... Siinä on 2. Toivottavasti jatkaa Espoosta tämänkin kauden jälkeen. Otas tohon Nylander. Mut Pistol Pete Quenneville pitää vähän kesätreenit ollut mennyt huonosti, koska SC vasta oli nimittäin yhdellä YVllä joku 5-6 avopaikkaa, mistä viime vuonna olisi kyllä kiekko ollut yläbömpelissä, mutta ei tehnyt yhdestäkään. Quenneville hakee sitä kauden ekaa vielä. Ohjaa Värinä just paras. Mä itse asiassa pelasin Värinällä NR 22 asti. Sitten niinku jengi, kenen kanssa mä juttelin, niin kukaan ei niinku oikein käyttänyt Värinää. Sitten mä ihmettelin sitä ihan sikan, että mä käytän niinku ihan sikavärinää, että mitä ihmettä. Mun mielestä se on siistiä, kun sä suojat kiekkoa ja sä voit katsoa muualle, jos sä tunnet, jos sua taklataan esimerkiksi. Mutta en mä tiedä, sitten mä rupesin... Mä ehkä vähän matkin muita tossa. Niin moni pelasi ilman sitä, niin sitten mä kokeilin ilman sitä ja sitten mä jotenkin ikinä vaihtanut sitä takaisin. Mut munkin mielestä Värinä on kyllä ihan jees. Ei siinä sille ole mitään. Se on ihan tottumiskysymys, mistä sä tykkää. Jurmo on ollut positiivisin yllätys. On ehdottomasti. Siis mä olin erittäin huolissani Espoon puolustuksesta. Mutta siis Jurmohan on ollut ihan Espoon top-pakki tänä vuonna. Tulee siellä virheitäkin, mutta se on niinku balls ja uskaltaa pelata. Se uskaltaa pelata. Mutta onhan Espoolla tosi huonot kiekolliset pakit. Jos Kulonummi ja Jurmo, niin mä en kyllä kenenkään muuhun kiekollisiin ratkaisuihin oikeasti luota yhtään. Iso koppi köysi kyllä. Chara, Selänne, Carson, Granlund. Toudregi. Aika hyvä tommonen niinku kämmenfeikki Toudregi. Mä en kyllä käsitä, miten Jurmo näyttää mulle pelaajalta. Ehkä se on kehittynyt sit Rapakon takana, mutta mä en niinku ikinä ymmärrä, miksi se olisi... Mun mielestä jokainen liigajengi mahtuisi Jurmo kyllä ihan heittämällä. Ainakin nyt Espoosta niinku 3 pelin perusteella, niin ihan Espoon paras pakki ollut tällä kaudella. Ebo. Ja uudesta! Kato itelleen sinne. Hakee snaippi. Ehkä Teivon pitäisi vaan niinku syötellä, antaa sille laineelle sitä kiekkoa. Ei toi maalin tekeminen ei ole ihan niinku Teivon juttu. Toi toimii kans toiselta puolelta. Jos menee rystykämmen leftillä tuolta vasemmalta, niin raitilla menee toi rystykämmen kyllä tuolta oikealtakin. Marner Espooseen.
Oh my god. Mulla on aina ollut värinällä, en edes tiedä mistä sen saa pois. Tuolta ohjaa-asetukset sen saa vekään. Joo, Jyppi on aloittanut kyllä tosi hyvin. Mut ennen kauttakin oli kyllä... Jypin rosteri on tosi vahva, varsinkin omaan päähän. Kölsi, Maria. Mitä on missannut? Onks nyt 3 vai 4 voittoa tullut ja pari ihan käsittämätöntä maalia ja Espoon paidat hommattu ja... Mitäs muuta? Eikä tässä. Chillailua. MP vanhat vastaan uudet Toe Drag-animaatiot. No siis mun mielestä ne uudet on vähän hienompia. Mä oon tykännyt niistä, mutta ne on hitaita. Ne on tosi hitaita. Et ennen sen Toe Drag-vedon saa vähän esimerkiksi nopeammin lähtemään. Nyt se on vähän hidas, mutta kyllä mä tykkään noista uusista. Mä toivoisin, että se vois paremmin stoppaa niinku kesken sen Toe Dragin, jos haluu. Haluis. Missä sit puljo vaihtotarjouksen? En mä kyllä missannut. Kyllä mä näin. Siis Jypillä varmaan liigan top 3 pakista. Niin, on, kyllä. Ainakin lähellä. Tai just siinä. Tein nyt Tuukka Rask edit, käy katsomassa. Teikö sä editin niinku... Mitä sä teet editin? Sä kysyit multa 20 minuuttia sitä, mikä editin sä teet. Teet sä 20 minuutissa. Hei! Nyt mennään hakemaan toi äijä tuolta. Tuu tänne näin. Tuu tänne näin. Tuu tänne näin. Joo, vetiks meidän Pondra ihan levyyks? Hyyssi. Pystyykö värinä laittaa silleen, että kun energiat matalalla, niin syöttönäppi ei mene niin jäykäksi? Mitä? En ymmärrä. Mä oon huolissani Saipasta ja Ilveksestä. Saipasta mäkin oon erittäin huolissani. Mä ennen kautta jo vähän. Saipa oli mun ennakossa, oliko se 10. En mä ottanut Saipalta ihan hirveästi kyllä. En ottanut samaa kuin viime kaudella. Mun mielestä roster oli huonontunut. Muutenkin jo aika ohut rosteri, joka pääsi kuitenkin finaaleihin, mutta... Kuitenkin uusi kausi, uudet kujat. Ei pääse yllättää enää. Ilveksestä mä en oo yhtään huolissani. Mä en oo muista, kelle ne hävisi sen ekan pelin, mutta Kärpille häviö ihan tiukka peli, niin en mä niinku, ainakin tuloksellisesti, niin en mä mitenkään oo huolissani. Samalla lailla mä heittäisin ne nyt sinne runkosarjan kärkeen. 2 peliä vasta pelattu. Ilveksellä on kuitenkin mun mielestä tasapainoisin jengi niistä kärki jengeistä. Ja samaan aikaan niin ehkä niinku kärkinipuissa siellä on vähiten vaihtuvuutta kanssa ollut. Se Suomi nyt oli ihan jäätävä iso menetys. Ja Freeman ja näin, mutta se tuli kuitenkin hyviä äijä tilallekin. Suuri osa jengistä kuitenkin sama. Shut up! Ja takis. Oi. Mikael Granlund, vielä one-timerilla. Lämäri tuli. Lämäri tulee! Ai niin, ne hävisi Jypille ja... Niin, no siis silleen, että Ilves on hävinnyt Jypille ja Kärpille. Mun mielestä ihan liigan niinku top-jengejä tällä kaudella, niin ei niinku... En nyt liikaa olisi vasta huolissani. Muutenkaan 2 pelin perusteella en tiedä, voiko olla oikein mistään jengistä huolissaan. Espoosta mä olin kyllä pelin jälkeen huolissaan, että ei siinä näytti niin hirveältä se peli, mutta... En oo enää nyt 3 pelin jälkeen. Vai onks Pelsu vaan niin ylivoimainen? Espoo oli Espoo ei vasta Pelsuun vastaan yhtään mihinkään. Sai ihan veskaripelillä pisteen ja sit mut sit meni Hifkilahteen ja otti niinku ihan satanolla tunkkuun. Pelsun vuosi. Hieno. Ja William Nylander, toinen maali pelissä. Kuka voittaa liigan pistepörssi?
Ketäs tähän nyt heittäis? En mä tiedä. Jorsti Lehterä aina varma. Mä en kyllä usko, että Hifki tulee tekemään niin paljon kaappeita, ei se kyllä Jorsti on. Jasekki Ilveksestä, en mä tiedä. Meillä on Southbirdin Räikkönen. Kimi kyllä tarvis. Ei oo. Ei oo Kimi. Kimillä olisi aika monta hyvää. Terve, mikä niin? Mitä? Olipa nöyrä. Oliko Fobleri, joka heti miehen vaihtoaitia ja hyppäsi itse sinne miehen kanssa heti niinku vaihtoa? Toi oli aika nätti. Mä oon saanut ihan siis tässä on tullut ihan sikamonta klippiä siis tässä livessä. Oli Nylanderin maali, Pondran maali, vähän niittiä ja vaikka mitä. Maria. Hei! Törkee. Voldi tsekkaa kellossa. Annetaanko me vähän niittiä tähän näin? Hyvä. Hei! Ref! Ja lisää Tortto. Ota siitä! Teemu vastaa Tortto. Ja Nylander vetää Teemu ihan levyyks. Tuu Teemu tänne näin. Ja myös ihan levyyks. Barkov. Oho. Pikku vasta niin. Sitä Barkov vaan tuhoaa jengi. Hyvä voitto 8-1. Loistava peli. Aiotko tehdä tuota Bennettiä? En mä aatellut. Ei se... Kun mulla on Thomas niinku 85 neloskentän keskellä, niin en mä tarvii sitä Bennettiä. Hyvää settiä. Paljon se kello on? 2, mulla on 16.30 treenit. Pelataan 1-2 peliä. Mä oon nyt hopea 2, tosiaan 4 peliä nyt pelattu. Täällä ollaan Silver 2. Jos mä pääsisin sinne Silver 3, katsotaan olisiko se mahdollista. Vatanen oli ihan loistava lisäjyppi. Ja Matikainen kanssa. Siis, miten siis oikeasti? No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Siis kun sun coachi tulee, sytyn. Kun sun coachi tulee koppiin näin statementeilla. Big boys need to be big boys. Niin miten sä et vois olla syttymät siihen matsiin? Siis ihan sairasta. Jasu, Tanus, Kapanen, Pettersson, sieltä on hyviä tarjouksia, mutta ei näy Espoo paitoja. Siis mun mielestä niinku fiiliksen herättämiseltä niin liigassa on 2 ylivoimaisesti parasta coachia. Matikainen ja Olli Jokinen. Siis mä mietin vaan niinku ite, että jos mä olisin pelaaja, että niinku niitten coachia edes tekisi niinku oikeasti ihan mitä vaan. Ei olisi ikinä niin haipees oikeasti. Joku jatkoaika alkamassa ja sit tulee oikeasti Matikainen tulee. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Voitto tai kuolema, niin sit sä meet oikeasti voitto tai kuolema sitten kentällä. Duffa. No, Duffa on semmonen rennon letke. Duffa on mulle niinku enemmän hauska jotenkin. Pitäisikö mä ottaa tuon rimpinän pulju tosta Stoneista pois? Stonella on kyllä enemmän arvoa, mutta... Joo, ei sitä Espoo-paitaa nyt näytä. Mut mä laitan taas jonkun kortin myyntiin, niin voitte käydä laittaa se Espoo-paidan sinne. Jos kellään on kotipaita. Mä siis tarviin vielä Espoon kotipaidan. Joo, Kojari, mä livetän nyt tän, niin mä katon myöhemmin. Oisko tuota... Tosta noin. Ja eiköhän mennä pelaamaan. Tosiaan 1-2 peliä vielä. Sitten mä lähden valmistautuu hokitreeneihin.
Rimpinen kakkosveskaksi. No se ei vois kyllä laittaa siihen. On FIFA-miehiä, enkä tiedä ihan kauheasti NRistä. Miten noi kortit toimii? Miten jollain pelaajilla on alussa paskempi kortti kuin niiden normikortti? Siis NRissä kaikki aloitusoverallithan on laitettu tosi alas. Esim. McDavidikin alkuun 85. Se johtuu siitä, että EA haluu niin kun, että kun ne upgradeaa kortteja kauden aikana, niin ne 99-kortit ei tule niin nopeasti vastaan. Et se on se syy. Se on se syy siinä. Että ne voi vaikka tehdä McDavidille 10 eri kortteja, niin kun se on 99 esimerkiksi. Se on niinku se ainoa. Overallit pysyy pienempänä pidempään. Ja taas, siis olisiko Nylander tehnyt taas ottelu ensimmäisen? Se on ihan uskomaton sekoisvaihoissa. Faber, otas tosta noin. Faber, Nylanderille. Nylander, ja syöttääkö? Roberto Luongo maalis, sytyn. En tiedä, tietääks kuka Luongon Twitter-kanavaa, mutta se on tili, mutta se on ihan uskomaton. Kaveri heittää aika hauskaa juttua siellä. Ootko huolissaan Lukosta? MTV Katsomostudio veikkasi liigan ykkössijalla. En oo. Mä oon enemmän huolissani Lukosta kyllä kuin Ilveksestä. Kun mä en Lukossa... Mikä se Lukon coach nyt oli? Mä en oo siitä ajasta tykännyt ikinä. Enää lämmössä eikö? Siis ei oo ikin lähtenyt. Repo lähti. Ne sai kyllä laatuajaa tilalle. Se tosi laadukas rosteri, mutta... Raanta, aika vanha jo. Mulla on enemmän kysymysmerkkejä, mulla on niinku... Lukko oli 4. mun ennustuksessa. En mä ihan niin korkealle nyt pistänyt. Olen huolissani enemmän heistä, mutta kyllä se playoff ei pääse. Noniin. Ja Teuvo. Teuvo ottaa nää. Just näin. Teuvo teräväinen. Ja Teuvo naatiskelee. Big boys need to be big boys. Big boys need to be big boys. Juuri näin. Juuri näin. Ja Teuvohan on big boy. Eikö niin, Teuvo? Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Upea häkki Teuvot. Mitäs teillä nyt hei, liigasta? Kuka on ollut isoin yllätys ja kuka on ollut isoin pettymys? Nyt niinku ihan, mä tiedän, että 2 peliä pelattu. Liian aikaista sanoa näin, mutta tää on hyvä tämmöstä analyysiä kuitenkin. Faneen pitää ylireagoida, se kuuluu asia. Mulle Pelso on ylivoimaisesti ollut iso yllätys. Itse asiassa Tepsiä mä niinku odotinkin, että Tepsi tulee olemaan ihan jees. Mun mielestä Tepsi teki tosi hyviä hankintoja. Mut Pelso on ollut kyllä, kun mä luulen, että Pelso on niinku ihan pohjaa ja Pelso on pelannut aika hyvin. 2 ekaa peliä ja... Kukas se isoin farssi tällä hetkellä? No kyllä se Lukko varmaan menee siihen, just kun oli puhetta. Mut tietenkään kun mä en oo nyt muita pelejä kuin Espoon kattonut, niin mun on sit vaikea sanoa sitten, että mitä siellä Lukon matseissa on tapahtunut. Jyp ja Ilves, se on hyvä kans. Mut oliks toi Jyppi nyt teille niin yllätys? Niillä hankinnoilla mitä ne teki. Niinku oikeesti. Karsson. Hifki on kyllä pettymys, vaikka odotukset olikin alhaalla. No joo, kyllä mä Hifki-fanina olisin sillä vähän huolissaan, että sä oot pelannut Pelsuun, Jukureita ja Espoot vastaan. Jos sanotaan ennen kauden alkuun niin jengejä paperilla, niin monet olis laittanut nää 3 jengiä niin sinne top 5 huonompiin jengeihin. Espoot otit tällä, Pelsut otit ihan niinku täysin. Ja Jukureita vastaan ylivoimaisesti liiga huonoin jengi. Niin olit 3-1 häviöllä, vaikka voititkin matsin. Hifkillä on ollut vaikeat kyllä. Lukko ja Ilves farssi alut. Kärpät on tällä hetkellä farssi. Ei oo. Oulun Mafia is back. Tupsukorvat huolettaa. Pitäis olla derbyfinaalit tänä vuonna kumminkin. Ei Ipalo mitään hätää. Katsotaan kuinka hyvin nämä mun sanat sit kuinka hyvin nämä vanhelee. En mä usko, että Ipalo mitään hätää. KK on vähän pettymys. KK:sta mulla ei ollut mitään odotuksiakaan.
Taisin laittaa ne playoffeen viimeiselle siellä jatkoa. Ei oo kiva pelaa heti sua vastaan. GL. Klipataan tuo. Ei vaan, eihän tässä mitään kunnon mielipidettä ennen joulukuuta osaa vielä sanoa. Niin sepä se, siis tarvii sen pari kuukautta. Ja just silleen, että eka viikko. En mäkään kattonut kuin Espoo-pelit. Niinku tarvii tunteja alle, tarvii pelejä alle. Tarvii jonkun pelipäivä, milloin Espoo ei pelaa, niin sitten pääsee nyt muitkin jälkeen katsomaan. Bodra. Faber. Tästä näin. Jano. Ja Thornton. Joe Thornton. Bondra. Ei laita. Kupia vaan. Mut miettii silleen viime kauden alussa esimerkiksi. Espoo oli niinku... Silloin kun tultiin joulukuuhun, niin Espoo oliks ne liigan toisena. Ja sitten ne putos kuin kivi sieltä yhtäkkiä. Tilanteet muuttuu nopeasti. Kyllä ne vahvimmat jengit sit näkyy aina kauden lopussa, kun pelattu 60 matsia. Thornton ja Faberille sinne. Nyt Faber hanaa vaan. Nyt näyttää hyvältä. Thorntonille takas. Ja Thornton. Etukulma. Ei päästy veivaamaan tosta noin. Nekin ootko paikalla 40. Kärpät tässä Espoon metrolla. En todennäköisesti ole, koska silloin on todennäköisesti on mun turnauksen voittamattomat NRS 2v2 karsinnat siinä viikonloppuna. Voitte laittaa muuten muistiosta, että kiinnostaa osallistua. Me yritetään ilmoittautuminen nyt julkaista ensi viikolla. Tai me julkaistaan se ensi viikolla, jos ne karsinnat on silloin. Että... Kyllä. Mikä on äijän lempiartisti? No mähän on tosi niinku naislaulaja heavy nykyään. Niinku poppi-naislaulajat, niin ihan... Mun niinku Spotifyn oikeasti noi top-laulajat niin on ollut viime vuodet. Mulla on ollut siellä Mirellaa, Viivi, Halo Helsinki on aina ollut mun ihan ykkönen. Emma ja Matilda on ihan superkovia. Tiedätkö, mulla on vähän erikoinen musamaku ehkä. Mut mä kuuntelen periaatteessa niinku poppia ja strappia. Ehkä mulla on nykyään, junnuna oli tosi paljon JVG ja Eminem. Ja on vieläkin. Kyllä siinä on mun lempiräppärit. Siinä vähän mun musamakua. Otas tohon noin. Mikä tää kuvakulma millä pelaat? Klassinen. Klassinen kuvakulma. Ai. Paha. Miten toi passi tuli tosta välistä? Aika ikävästi. Ujutti. Ehkä viime aikoina semmonen niinku... Mä en oikein ikin tykännyt suomiräpistä niinku JVG lisäksi. Vähän Cheekkiäkin aikoinaan, mutta niinku viime aikoina Lauri Haavo jotenkin. Mä oon tykännyt Lauri Haavin musiikista. Gettomasa kans välillä aina sytyttää. Mut hei, nyt pitää laittaa musiikki pois mielestä ja ruveta pelaamaan, koska täällähän on ihan hätä päällä. Lindholmi, otetaan tosta neloskenttä. Nice. Ja Robert Thomas, nyt kävi mulkit tuuri. Siis toi syöttö niinku tuli ihan täysin ton kaverin pakin läpi, mut Thomashan sieltä tuli hakea se irtokiako. Tosta noin, en tiedä miten meni Thomasille, mut mä otan vastaan. Kid Jämseen on paras. Kid Jämseen, Jaakko Parkkali, yhteisbiisi kyllä sytyt. Itse olen viimeksi kattonut liigapelejä silloin, kun Laine oli vielä Tapparessa Isomäki Areenassa paikan päällä. Joo, kyllä mulki oli. Mä seurasin siis tosi paljon liigaa silloin nuorena. Siis todella paljon. Mutta silloin kun Espoo lähti liigasta, niin totaalinen kiinnostus vaan niin lähti. Kun ei, mä tarviin sen oman kaupungin jengin. Sä tarvit liigasta jonkun jengin, jota sä kannustat, mun mielestä.
Sit kun sai taas Espoon backiin, niin mä oon nyt ollut ines. Viime kaudella vähän opeteltiin taas tavoilla, että ketäs pelaajia liigas pelaa ja mikä meininkiä. Tänä vuonna tietää taas vähän enemmän ja mä yritän käydä matseissa kanssa enemmän. Niin yritän pysyä kärryllä. Taas nyt pikkuhiljaa pääsee taas messiin. Mut se oli tosi vaikea mulla viime vuoden alussa esimerkiksi, kun ei ollut seurannut liigaa, niin ei oikein tiedä, tiedätkö pelaajikaan. Niin sit silleen, että sä uudelleen opettajat kaikki jengit, kaikki pelaajat, se vaatii aikansa. Oho, anteeksi. Mikä bugi-aloitus toi oli? Pondra. Ja Pondrahan tulee välistä. Ja tolpassa, anteeksi. Torton. Rekka Torton. Laittaa takikselle, tuleeko se läpi sinne? Oli kyllä vähän pakotus. Pakotuksen makua ilmassa. Hyvä Pondra, hienoa. Ja Joe Torton, Nylanderi hienosti syötöstä. Upea maali. Näittekö mikä maalin kaveri iskee? Ketä kannatit, kun Espoo lähti liigasta? Kun en mä silleen kannattanut ketään, kun en mä seurannut. Ei liigan takia ja muutenkin, niin Tappara oli alkuun semmonen, että mä toivoin hyvää ja sit Pelsu. Et nyt ei niinku muuten. Rönkkänen 0+3 kauden avaus. Onko Jimmy Rönkkänen liigasoppari ensi kaudeksi? Come on. Dominoi. Etukulma. Patelainen. Mitä keksii? Patelainen. Ja tolpassa. Ja uskomaton kun 0-3 meidän vedot vedä idea. Hienoa. Ei mihinkään. 3. ketju. Ja Blakeille. Blake. Laittaa Teemulle. Ai vitsi, kun ois päässyt tosta välistä. Ois ollut kova. Chara. Näslundi. Mä oon tässä näin. Ei mitään hätä. Vasta. Hieno Blake. Komea katko. Miken kautta? Faberi. Hirveellä hanal, terve. Nyt mä leikkaan keskellä. Toi on hyvä veto tässä pelissä. Ehkä Faberille ei ihan uponnut samalla lailla. Eki ei leiki. Kävitkö kattoo Mestiksessä Espoon matseja? Mä kävin siis pari kertaa. Mä oon kattonut itse asiassa, en käynyt kertaakaan. Onks mä sen verran Glory Hunter, että mua ei niin paljon kiinnostanut ne jengit. Mä kävin kattoo siis noita... En Espoossa ollut ikinä, mä kävin kattoo vierasmatseja. Jokerit Espoo esim. Mestikset silloin pari kertaa, kun Jokerit tuli backiin. Horton. Ei mua se mestiskiekkokaan sytyttänyt. Jäi. Olisiko Rönkkönen Espooseen? Ai vitsi, olisi ihana. No miten toi menee maaliin? Kölsikki, hei, haloo nyt. Miten pelit mennyt, kun hetki on ollut veeksi? Hyvin mennyt. Onko tapahtunut mitään ihmeellistä, mikä olisi ollut hyvä nähdä? Olin toiseen käynyt kattoo. Siis 2 ihan sairaan hienoa maalia, mutta tuutte näkee kyllä ne YouTube Shortsetset myöhemmin. Ei mitään erikoista. Laine ja joukkueen dominointi. Laine. On muuten maalin peli, nyt pitää hereillä. Ja Patelainen. Mikä seivi? Herra jestas. What? Lähes erottissävytteinen torjunta. Roberto Luango. Uhka-analyysi 86% ajasta toi menee sisään, mutta ei tällä kertaa. Oli muuten ihan pikku marja. Okei, mutta ylivoima jatkuu 7 sekuntia YVtä. Ihan käsittämätöntä torjuntaa. Teemu Selänne. Oliks vähän huono? Huono hakuisen Teemu. Ei voi Teemusta päästä luistelemalla ohi, hei. Nyt vaan tiukka puolustaa. Maalin peli. Pitää olla hereillä nyt. Ei saa antaa vihulle nyt mitään. Mitään tähän pelin loppuun. Pondra. Tulee täysin. Pondra on hyvä. Pondra. Vähän nyt jää piippuun. Pondra. Tulee täältä. Pondra olisi takisee. Mennään alakerran kautta. Reinhardt. Kääntyy. Kiertelee. Kääntyilee. Sinne. Ja Reinhardt. Törkeen nätisti pelattu, mutta Reinhardt ei laita.
Laita tiukalle hetkelle. Dumppi. Sytyn kyllä dumpille. Aika harva heittää noita. Tän takia. Otetaan pakki. Heitetään Thomasen. Noin. Ja sitten Carson välistä. Ei kun Thomas. Rällä ylös. Ja Roberto Luongo kantaa nyt kyllä kaveriin. Pitää pikkasen pelissä mukana. Mitä seivejä. Ihan käsittämättömiä koppeja Luongolta. Siellä se on. Heilu kuin heinämies. Patja siihen väliin. 7 torjuntaa tässä erässä Robertolle. Klassisella kuvakulman pelaajan. Noni. Kamo. Olisiko työntä tähän? Ja näin. Ja Pondra iske. Ja Roberto Luongo. Mikä mies tää on? Federovi. Pitää olla kiinni nyt. Ei voi mennä Kölsikki nyt. Kaverin veskari on ottanut isoin, niin nyt pitää sunkin ottaa. Viimeinen minuutti. Hyvät näyttää. Pitää kestää talo. Thomasilla. Thomas. Lätty. Just näin. Hiitli sinne. Robert Thomas. Tulee alueelle. 45 sekuntia. Robert Thomas. Tanssii kiekon kanssa. Robert Thomas. Tanssii kiekon kanssa. Ja Reinhardtille. Ja rystyl sisään. Meneekö? Ei mee. Reinhardt. No mene nyt sinne maaliin, herra jestas. Mutta ei pääse vihu mihinkään, nyt on kyllä. Peli on aivan kontrollissa tällä hetkellä. Ei saa vastustaa oikein semmoista klassista loppupuskua, mitä yleensä tulee näissä maalinpeleissä. Laine. 14 sekuntia. Pidetään kiekkoa vaan loppupeli, otetaan sitä voitto tosta kotiin. Just näin, Patelaine. Naatiskelee. Jenno Chara. Ja keskelleen ja... Okei, hyvä voitto. Tiukaksi meni peli, mutta... Voitto sieltä tuli. Vois se yhden vielä pelaa. Yhden vielä pelata. Silver 2. Eli onko se nyt sitten 1 voitto nousemiseen? Noniin, mehän noustaan tuohon HP3 nyt tässä näin. Niin siihen on sitten hyvä lopettaa. Luongo oli iso. Pia Rönkkäselle ei ole aikaa pelaa 6v6, kun noin pelailee. Kyllä. Mä en ymmärrä, mitä se on tällä hetkellä. Onhan siellä Mestiksessä tosi paljon matkustamista myös. Että... Alright. Joo, meikä tässä. Mä menen kattoo taas ne Espoon paidat, olisiko siihen sattumat tipahtanut ja mennään sitten vaan pelaamaan. GG Jami. Se oli ihan tiukka matsi. Tuloksellisesti ainakin. 3-2. Otetaan mulla oli jotain pakkoja täällä. Hutis pikkukaukalo vastaan iso kaukalo. Kumpi parempi? Mun mielestä pikkukaukalo on paljon parempi tässä pelissä. Se on vähän tyhmä tässä NRissä iso kaukalo. Se on liian iso. Liian iso, not good. Vai mitä? Ei oo hyvä. ...80 kokonaisuus pelaaja. Kiitos paljon Topias. Koitetaan tänä vuonna, kun olisi turnauksia, olisi kiva. Mulla on kyllä ollut siis tosi hyvä fiilis tästä pelistä. Eikö sitten enemmän kuitenkin, sit kun ne Hood Champsit näkee, siellä tulee ne kaikki hikisimmät. Varsinkin loppuvaiheessa, niin silloin niin näkee, missä vähän paremmin nähdään, mistä tämä pelin taso niin oikeasti menee. Mutta ainakin niin rankkipelit tähän asti niin mennyt niin erittäin hyvin. Mitäs mulla on? Onko mulla 26 voittoa ja 1 häviö? Jotain siihen suuntaan. Kannattaa testaa Skinneriä. Mä oon kyllä tykännyt Kölsikistä. Ei oo... Vai onko chatti samaa mieltä? En mä ainakaan koe yhtään, että olisi mitään syytä vaihtaa Kölsikkiä pois. Kölsikki on ollut erittäin hyvä tuolla uunissa. Noniin, mennään viimeiseen matsiin. Käydään hakea se Silver 3 sieltä pois. Artemi Panarinin 84 korttia. Mulla on kovia raitteja, siihen on vaikea tunkeutua. Mulla on Nylander, Selänne, Patrick Laine. Ei noin vaan. Ja sieltä tulee Mitch Marner vastaan Toronto-paidalla. Ei voida hävitä. Ei saa hävitä.
No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitte tai kuolema. Ei saa hävitä. Faber, Blake. Bondralle. Laidasta vaan. Just näin. Bondra. Blake. Bondra taistelee. Loistavasti mun eka ketju saanut nyt näitä häkkejä tässä näin. No onpa vaikea peli. Onpa vaikea peli, sanoo Bondra, kun tulee sieltä niin. Oikeasti Eurooppa-kaukalo on ehkä 2 metriä leveämpi kuin NHL-kaukalo. Ja pelissä näyttää ainakin 10 metriä leveämmältä. Siis valehtelematta juuri näin. Ketä on pahimpia vastustajia tänä vuonna NR-turnauksia ajatella? Vaikea sanoa, kun ei oo tullut noita Suomen parhaita nyt vastaan. Muuta kuin se Easy Chase Sniper, jolla mä hävisin jatkoajalla. Ei osaa sanoa vielä. Tarvii pelaa noita vastaan. Mä luulen, että Nikke Dangles on kova. Siis sulla on todella kova. Siinä on varmaan ne kaksi kovinta, mä luulisin. On niitä muitakin. Tää on hauska, mä olin ennen paljon enemmän piireissä, kun mä pelasin noita. Mä pelasin kaikkia rahapelejä ja mä pelasin, tiedätkö, koko ajan, joka päivä melkein parhaita pelaajia vastaan. Niin nykyään se on enemmän silleen, että mä teen niinku sisältöä, jos mä tuun pelaa huttia ja näin, niin silleen mun oma taso niinku, mä tiedän vaan mun oman tason näistä huttipeleistä, mitä tekin näette. Ja tää on ollut tosi hyvää tekemistä. Tai täälläkään nyt ihan parhaimpia nyt on tullut vastaan. Ei osaa sanoa vielä oikein. Tevo. Jostain Roedikki. Pikku Tolbregi. Mutta tää kertoo mulle tosi paljon. Et jos me puhutaan viime vuoden alusta, joo mun jengi oli todella paljon huonompi kuin se on nyt, mutta silti mä hävisin ehkä niin kuin keskimäärin 3 pelistä aina yhden. Et mä voitin niinku aina 2, hävisin yhden. Et mä hävisin niinku aika paljon viime vuonna. Enemmän kuin ikinä NR:n alkuun. Mut tänä vuonna ei oo kyllä. On vähän tämmöstä niinku old school meininkiä taas. Tulee hyvin voittoa, et pitää vaan. Pitää sama suunta. Voittava suunta. Ei kun kävelee. Nyt kävi vähän tuuri, oli hyvä haaste. Otas tonne laita. Nylander ja Mikke keskeltä. Spinorama. Ai, oli kaunis. Vähän Miken toi. Ja Teemu siellä. Mikäli jää rysty vähän nyt vajoon. Faber. Faberi laittaa kilvelle ja minkäs teet? Ai. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Mä en oo nähnyt sitä Rinnen korttia vielä hutissa. Mä tiedän, että se on täällä jossain. Federova. Oli aika auki toi Kölsikin kilpikäsi. Ei voi mitään. Yhteen. Roenikki. Laidasta. Ei, anteeksi Roenikki, kun Reinhardt. Sekoitinko mä just Roenikin ja Reinhardt? Siitä kun olisi takatolpalle kiekko. 2 minaa eka erä. Federov, hieno. Ja Reinhardt. Hanaa. Rystykämme. Ja nyt se Ulmarkki otti kiinni. Toi on kyllä hyvällä prossalla mennyt. Ei mitään, me saadaan vielä maali tähän erään. Rinne 40 k. Okei, tosi 4 overall. Rinne oli kyllä tosi surkea kortti, kun kokeilee. Ai jaa. Mä muistelin silloin aikoinaan, niin Peksa oli ihan hyvä niinku hutis aina. Iso kaveri. Isot kaverit on hyviä tuolla huti maalissa. Väyvää. 6-2 vedot eka erää. Vähän huonoa viimeistelyä, mutta yleisesti pelin taso ihan jees. Mulla oli ennen toi Kölsik, mutta vahingossa Skinneriin, niin se ottaa kaiken kiinni. Mulla on Kölsikkikin ottanut kaiken kiinni. Ei mitään sitä vaihtaa. Muutenkin mun jengi, niin on toimiva jengi. Ei tarvii vaihtaa. Otas tohon noin. Hieno.
Ja Faberi. Takas sinne Blakeille. Olisiko Nylanderille? Nylander. Thornton. Nylander. Bonra. Herra jestas olisi ollut ihan törkeän nätti maali. Nyli. Rystyltä. Ei upota. Peskat on paljon parempia kilpikädellä tänä vuonna. Nyle ja Nylander. Nopealla vedolla. Oli hieno maali taas. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Tässä on edes sama ongelma kuin edellisessä. Vaikka poket täydellisesti, niin vastustaja vaan luistelee kiekon kanssa. Okei. En tiedä, onko... Mun mielestä poke on ollut ihan jees. Lindholmi. Nyt pitäisi riittää jalka. No toski vaan Lindholmi ottaa tikun pois. Tai kiekon. Tikulla otti kiekon pois. Niin piti sanoa. Roinikki. Oisko Pate? Oisko Pate? Onhan se siellä, mutta vetää ohi. Vetää ohi noin läheltä maaliin. Tai sit se osui Patia, enkä vaan huomannut. Oho! No niin, nyt meni nilkat kyllä. Kuka on? Onko Lindholm pakkina siinä? Kakkoskenttä. Mennään sinne. Joe Thornton. Joe Thornton. Toadragi. Ja Rystyltä. Nätti yri. Nylander. On kyllä hyvä painet nyt tällä hetkellä tonne vastustajan maalille päin. Tietääkö joku missä kohtaa live näkyy strategiat? Se oli ennen tuota 3. peliä muistaakseni. Mä voin vielä näyttää tän pelin jälkeen, kun mä lopetan striimin nopeasti. Ainut huono mikä tässä pelissä on, kuinka paljon tässä voi puolustaa AI:lla. Mä oon kyllä ihan täysin eri mieltä. Mä tykkään, että tässä pelissä on helpompi puolustaa ylipäätään. AI:kin on parempi siinä. Mä nimenomaan tykkään siitä, koska viime vuosina se on niin paljon sitä, että puolustuksessa on mahdotonta tehdä yhtään mitään, kun AI ei osaa auttaa sua. Ne saa niinku ihan simppeleitä juttuja pois. Ne tekee edelleen virheitä, mutta mun mielestä AI on tosi hyvässä paikassa tällä hetkellä. Kyllä mä ainakin maaleja pystyn tekemään ihan normaalisti ja puolustaa jengiä ihan normaalisti. I don't know. Mutta puolustaminen on helpompaa, ehdottomasti helpompaa kuin viime vuosina. Teemu Selänne. Teemu Selänne. Come on. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin. Jellis on se ongelma. Joo. Saaks noin Laine ja Selänteen yömässä kortit vai jos ostaa Deluxe-version? Joo, ne sai Deluxesi ilmaiseksi. Laine ja ton Selänteen, mutta onhan ne tässä pelissä muutenkin. Kyllähän molemmat niin saa niinku suht koht halvalla tehtyä. Selänne ehkä vaikeampi, mutta luulisin, että toi Laine ainakin löytyisi. Mä en oo ihan varma, onko se Laine kaikille vai onko se vaan Deluxe. Mut luulisin, että kaikki pystyisi tekemään se. Tuli mut aika hienolla movilla. Ei bombi nyt. Kamo. Tiukka puolustus, just näin. Bondra. Thornton. Bondra. En saanut sinne toiseen laitaan. Ja no. Ja Poke toimii. Chara dominoi. Onko NR26 sama revusysteemi kuin 25? No ei oo kyllä. On ihan erilainen. Siis se XP-pätsi on vielä, mutta... Nää ranked revut on vähän erilaisia. Sitten on noi Cup Chaseja. Mä en tiedä Hutchamsista mitään. Mut silleen samantyyppinen, että XP-pätsi on vielä ja objektivet on vielä. Ei oo kyllä yleisesti revarit ollut mitään kauhean ihmeellisiä tänä vuonna, täytyy sanoa. Ei niinku revardeista oo tullut kyllä mitään erikoista. Ja Pate, tekeekö vielä? Ja upon. Sama, enemmän skillcappia tässä NRissä, ei voi vaan luistella boteista ohi. Mä oon samaa mieltä. Pitää miettiä enemmän hyökkäyspäässä, koska on helpompi puolustaa. Sitten 2 viime NRissä oot pystynyt vaan luistelemaan ja tekemään niin default-jutuilla maalin. Sitten viime vuonna oli vielä se vihreä one-timeri, joka on tänäkin vuonna hyvä, mutta se oli viime vuonna vielä 3 kertaa parempi. Meni ihan överiksi jotenkin. Ihan sama kuka oli vastassa, siis ei mitään väliä. Kaveri on pelannut 2 kuukautta NRiin tulee avaa NRiin, niin sitäkin on vaikea puolustaa. Kaikki oli vaikea puolustaa. Nyli. William Nylander. Pöksystä. Ei laita. Perhanen Nyli. Koska maalin takaa. Nylander. Ja laittaa sinne Joe Thornton. Come on. Koveen muuvi Nylanderilta. Löytää sen takatolpan ja Thornton.
Lavasta lapaa 27% laukaisuprosenttia. Thorntonhan painaa tosta. Edelleen kiekon käsittely säbätyyliin. No moni on kyllä puhunut aina. Tää kiekon käsittely on tosi pitkään samanlaista. Mut millaista te haluaisitte, että toi kiekon käsittely on? Ehkä mä oon vähän itä aina ihmetellyt tätä kommenttia, että mitä toi säbätyyli niinku meinaa. Että tää on videopeli, että tässä pitää pystyä menemään oikealta vasemmalle. Ja kyllä pelaajat pystyy oikeastikin käsittelemään kiekkoa. Mä en tiedä, mistä säbä tulee. Se, mikä tässä pelissä on epärealistista, on toi R2, toi perseen käyttö. Jota niitten piti kyllä nerfaa tänä vuonna. Mutta eipä oo nerfannut. Roenikki. Roenikki. Onpa kaunistaa ja pondrailait. Laitaanpa viivaan tyhmästi. Tuntuu noissa isommissa divareissa, että siellä vaan nyhjätään. No siis, tervetuloa. Siis NR on 1v1 aina kilpapeleissä ollut sitä, että se on tosi paljon sitä kiekon käsittelyä ja kiekon pitämistä. Varmojen maalejen hakemista. Ei. En mä tiedä, tuleeko se ikin muuttuu. Tohon noin. No mitä ei mennyt Thorntonilla mukaan? Joo, mikä seivi? Siis nousi ku kissa tuolta toi Ulmarkki ylös kaverilla. Hyvä puolustusta. Mut ranked-systeemi tekee matchmakingista ihan kuraa. On ATM liian korkean rankilla omalla tasolla ja nyt voita pelejä. Niin, kun sä et voi putoa sieltä, eikä? Niin. Sun pitää ehkä venaa pari päivää, että sitten jengi pääsee niinku enemmän sinne sun tasolle. Mut joo, toi on erilainen toi matchmaking tänä vuonna. Onko se nyt niin, että sä et voi putoa tasoja ja niin. Kyllä ne kovatkin pelaajat, tai paratkin pelaajat aika nopeasti sit nousee sinne, tiiäksä, ihan sinne huipulle. No joo, se nyhjääminen kulmista NR18 jälkeen on ollut iso ongelma. Kyllä mä sanoisin, että yleisesti. Mä rupesin pelaamaan niinku enemmän kilpapelejä. Mä rupesin pelaamaan turnauksessa 17. Ja niinku pelasin ekoi kilpapelaajia vastaan 14 näitä Suomen parhaita, niin kyllä se on niinku aina ollut. Aina ollut. Enemmän jengi on osannut pelaa, oppinut tätä pelimekaniikkoa, niin sit se paras tapa yleensä pelaa tätä peliä on kiekkokontrolli ja sen täydellisen paikan hakeminen, et niin se menee. Ai. Mut kyllä tässä pelissä suoraviivaisuudellakin palkitaan usein. Sä voit ite pelaa ihan mitä haluat. Hyvä on. Kyllä tässä voi pelaa sillä hirveällä hanalla. Maalille vaan koko aika, jos haluaa. Monta vuotta oot? Mä oon 26. Toukokuussa 27. Ikää rupee tulla. Tietysti divarissa siellä checkpointti. Niin, just näin. Juuri näin. Pate nyt on ollut vähän hiljainen taas. Ja tolpas. Patella on kyllä tolpat kilissä tänään. Te voi laita. Roenik. Patelainen. Ampuu. Ei tee. Olisiko kämmenveipi Patel? Ui. Yksi ilmaveivi olisi aika leijä. Tekisikö Pate yhden? Ei vihu päästä maalilta. Silveristä, timantista ja ultimatista ei voi tippua alas. Okei. Ja muista pystyy sille. Toi on jännä, kun ne siis mainosti tätä huttia sillä, että et voi putoa rankista alas. Mut sit se toimiikin oikeasti sillä, että voi vaan välillä putoa. Mut joo, nyt mä taisin nousta sinne Silver 3, eikö niin? Me ollaan nyt Silver 2 ja sieltä... Ui! Hopea 3. Ja näin. Mutta siinä oli hei vikat pelit. Mä vielä katon, onko tässä jotain pakkoja, mitä mä voisin avaa tähän liven loppuun. Ostanko NHL26, saat päättää. En mä tee sitä päätöstä sun puolesta. En mä kerro kenellekään, mitä teidän pitäisi käyttää teidän rahaa, että se on ihan teidän oma päätös. Siis mä oon tehnyt videon, kannattaako ostaa NHL26, siis shortsissa. Siinä on mun mielipiteet tästä pelistä, ja ne ei ole muuttunut.
Ei oo siis missään vaiheessa muuttunut. Vielä tähän asti. Kannattaa käydä katsoa. Löydät sen tuolta. Itse pelaa oikein tyylistä jääkiekkoa hakemalla ohjauksia vetoa yllättävistä paikoista, mutta tappioasemassa pelaa niin kuin tätä peli kuuluu pelaa. Täydellisen paikan hakuun tai varmaan maalle. Niin, no toi on. Toi on, just näin. Mut jengi niinku... Siis totta kai tää on lätkäpeli, mutta ei tää on jääkiekkoa, tää on videopeli. Totta kai videopelistä tulee olemaan ero oikean elämän niinku kanssa. Ehkä tässä on niinku se, missä jengeillä menee kaikissa urheilupeleissä on sama asia. Ja missä jengeillä menee huuruun. Että ne tulee pelaa NR ja ne luulee, että tää on ihan niinku oikea elämä. Tää on videopeli. Ei tietenkään oo. Ei tietenkään oo. Videopeleissä on elementtejä, mitä ei tapahdu oikeassa elämässä. Se on ihan selkeä. Ei se on joka pelissä sama. Jes, mut siinä oli pakat. Eikä tässä muuta. Mulla on tosiaan nyt tällä hetkellä 6-0 tällä seasonilla, tällä kaudella. Kulta lähenee. Mä tykkäisin, että tässä pelissä niin näytettäisiin paljon tätä seasonia jäljellä. Että kuinka paljon aikaa mulla on tiedätkö grindaa tonne rankin huipulle. You know? Se olisi loistava tietää. Mä sitä ei niin näe. Itse asiassa, onko toi KP-polku 68 päivää? Se itse asiassa taitaa olla toi. Että niin 68 päivää on tätä. Eli aikaa on. Ja ekat HUT Champsit, HUT-mestarit tulee sitten varmaan tässä viikossa parissa. Ehkä. Yleensä siinä kestää pari viikkoa pelialusta, että ne tulee. Siinä näkyy mun rekordi 27 ja 1. Mennään katsoa tonne itse asiassa koko leaderboardeille. Näytä leaderboardit. Näitä mä en oo kattonut nyt hetkeä. Eli omat leaderboardit. Niin kaudella meillä on toi 6-0. Mitäs niinku kokonaisuus? Missä me ollaan? Me ollaan 9. leaderboardeilla. Nättiä. 27-1. Hyvällä rekordilla. Sisu hallitseva Suomen mestari 52 ja 5. Olen jotkut pelannut aika hyvin matseja. Konsukki oli se äijä, jolle mä hävisin jatkoaille silloin. Siinä mun viimeisimmässä HUT Champs-videossa viime NRissä. Joo. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Joo, mä näytän ne taktiikat ja mä voin näyttää vielä mun jenginkin. Mä luulen yleisesti, että nyt off-streamissä ennen seuraavaa huttiliveä, jonka mä luulen... Mä en tiedä, mitä mä kerkeen ensi viikolla. Rangaistusruletti on ainakin tiistaina. Silloin seuraavan kerran, niin mä yritän myydä mun kokoelmaa ja yrittää saada kolikoita enemmän. Koska mun jengi on siis todella hyvä. Mulla ei ole mitään fiilistä, että tätä jengiä pitäisi muuttaa. Ja jos tän KP-seasonin kemiat pysyy niin tällaisena, eli se, mitä se 70 päivää, niin mulla on kaikki kemiat hyviä ja kaikki jengissä on hyviä. Ja täällä voi ainakin niin kuin, mun mielestä viikon 2 pelata niin kuin, aika hyvin. Kerää kolikoita. Ja mä näytän taktiikat. Te kelatkaa aikaisemmin striimissä, jos te haluatte niin kunnon selitykset näistä, mutta tässä on mun taktiikat, jos haluatte vaan suoraan kopsata. Kultainen sääntö. Käytä rahaa niin paljon kuin pystyt, oot valmis menettämään. Niin kyllä, juuri näin. Juuri näin. Hei, nyt ei tule mitään back openingia. Mulla on hyvä jengi. Ei anneta turhaa rahaa. Mä tiedän, että hyvää kontsaa jengi haluaa nähdä, mutta en mä joka striimissä halua olla avaa 100 pakkoja. Mutta hei, mä jätän liven tähän. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte livestä. Hyvää loppusunnuntaita kaikille. Ensi viikolla, niin tosiaan mut löytää tuolta Poverista lauantaina ja ensi viikon alussa, niin mä laitan aikataulun YouTubeen mun kaikista YouTube-kontenteista. Huomisen alussa siis. Mut tulee Viaprot franchisea, rangaistusrulettiin normaalisti. Ja tulee just vlogi kanssa tän viikon vähän mun elämästä. Liigakauden startista ja vähän lätkistä. Tämmöstä on luvassa seuraavaksi. Mutta hei, ei mitään. Kiitos vielä ja seuraavaa kertaa. Moro.